On. Eihän tää vaan täyttää. Kuinka iso se on? 36. Aika kannattaa tehdä jotain, että ei jää No niin, lämpimästi tervetuloa tänne Villiin Karvioon. Villi Karvio on meidän matkailubrändi ja se on juontaa juurensa niiltä ajoilta, kun karvialaisia yritettiin pistää ojennukseen ja siinä ei kovin hyvin aina onnistuttu. Mutta tämä Geopark-hanke on semmoinen, jossa on ollut tätä matkaa kulkenut jo aika alusta lähtien mukana ja samoin osa teistä ja osa on nyt sitten hyppäämässä kyytiin matkan varrelta ja tämä on siitä hyvä matka, että tähän kyytiin voi hypätä mistä kohtaa hyvänsä ja tämä Geopark-hanke on tosi semmoinen hyvä hanke tälle alueelle, että se on semmoinen hyvin tasapuolinen, me voidaan kaikki 10 kuntaa, jotka tässä on mukana ja 3 maakuntaa, niin kaikki voidaan puhaltaa yhteen hiileen, eikä meidän tarvitse miettiä sitä, että hyödytäänkö me voidaan hyötyä tästä kaikki yhdessä. Että tämä on semmoinen, sanotaan, että Geopark-hankkeella on valtava määrä potentiaalia. Että meillä on tälläkin hetkellä on paljon yrityksiä, jotka matkailun parissa puuhastelee ja niitä voi matkan varrella syntyä vaikka kuinka paljon lisää. Ja huomaa, että tämä Geopark-hanke on laillaansa jo vaikuttanut, että kun käytiin tässä yhtenä harmaana sunnuntai-aamuna tuo Kauhanevalla, niin siihen vihkoon oli ilmestynyt 100 nimeä sinä päivänä ja minusta se oli todella hyvin verrattuna siihen, mitä aikaisemmin on ollut. Ja se, että tämä Geopark-hanke, että mikäli se status saadaan ja uskoisin näin, että kun Terttu ja Pasi on tehnyt valtavan hienoa työtä, kiitos siitä, että hakemus näytti todella hyvältä ja korkeatasoiselta, että kyllä sillä hakemuksella status pitäisi irrota, jos jollakin. Mutta se tosiaan, että jos se saadaan, niin meillä on mahdollisuus saada kansainvälisiä matkailijoita tänne alueelle. Ja sen lisäksi tietysti ihan muitakin, joita aihe kiinnostaa, että kotimaan matkailijoita yhtä lailla. Että yleensä se on, että kun joku tämmöinen status on, niin se kiinnostaa ihan laajempaakin aluetta ja vaikka ei olisi
pelkästään niitä luontomatkailijoita, niin silloin sitten herättää kiinnostusta, että mitäs muuta tällä alueella on. Ja se, että tämä meidän alueen vahvuus on siinä, että tämä on tosi monipuolinen. Että luontonsa puolesta meillä löytyy, tämän 10 kunnan alueelta löytyy tosi monenlaista kohdetta ja samoin meiltä löytyy kulttuurin puolelta, muista nähtävyyksistä, yhtä lailla hyvin semmoinen monipuolinen kattaus, joka uskon, että se matkan varrella täydentyy tosi paljon. Ja se, että nyt kun tämä hakemus on saatu liikkeelle, niin sitten nyt oikeastaan se alkaa seuraava vaihe, että meidän täytyisi saada aikaan semmoista innostusta ja tunnettuutta, että tämä geoparkki tällä alueella tunnettaisiin ja myös sitä näkyvyyttä, että se näkyisi täällä meidän alueella, että tämmöistä ollaan puuhaamassa. Ja se, että mä uskon, että se innostuksen saaminen ei ole välttämättä kovin vaikeaa, että huomaa, että kun meillä oli itsellä käsityöyrittäjiä, kutsuttiin koolle tässä muutama viikko sitten ja ei tarvinnut kuin hiukan vihjasta ja puhua aiheesta, että tämmöinen asia olisi ja tässä voisi olla hyvä tilaisuus myydä niitä käsityötä ja samoin elintarvikkeita, kaiken näköisiä paikallisia tuotteita, hilloja, leipiä, ties mitä voi kehitellä paikallisia tämmöisiä luomumakeisia ja mitä nyt ikinä oluita, niin kuin tuo Kolinasta päätellen tuonne taakse niitä tuotiin, juuri tämmöiset paikalliset oluet, paikalliset limsat, niin se on hyvä esimerkki semmoisesta paikallisesta tuotteesta, mitä sen geoparkin alla pystyttäisiin myymään eteenpäin. Ja tosiaan meilläkin ne käsityöyrittäjät sitten olisi, kun niitä ensin tavattiin, niin sitten seuraavana päivänä jo Facebookissa alkaisi olla malleja, että tämmöisiä voisi olla tämmöisiä sukkia. Ja värkättiin sitten, kun oli 3 viikon päästä, siitä oli nyt hiljakkoin juuri meillä joulumarkkinat, niin sinne sitten nämä samaiset ihmiset, ne oli saanut jo aikaan valtavan määrän tavaraa, että joka tässä oli mukana. Että semmoista niin kuin on hämmästynyt matkan varrella sitä toimeliaisuutta ja yritteliäisyyttä, mitä nyt sitten aikaan on saatu täällä meilläkin päin, että esimerkiksi se katsomo, mikä meillä nyt on kanttiin rakennettu, niin siinä on talkootöitä tehty 9000 tuntia, että siitä on saatu semmoinen vetovoimainen kohde, joka sitten yhtä lailla palvelee koko aluetta, kun sitten käyntiin toiminta siellä lähtee. Niin se, että kun meillä Karvian alueella on tämmöisiä yrittelijäitä, innokkaita ihmisiä, jotka on valmiita viemään yhteistä asiaa eteenpäin, niitä löytyy ihan varmasti kaikista muistakin kunnista, niin meillä on periaatteessa vaan taivas rajana sillä, mitä me täällä voidaan saavuttaa, kun me tämä asia oikein otetaan haltuumme. Ja se, että siihen matkaan meidän täytyy kaikkien lähteä, meidän täytyy tähän kaikkien uskoa ja viedä tätä yhteisesti eteenpäin, niin silloin sitten, kun tämä innostus tarttuu, niin se näkyy sitten niille matkailijoille, jotka meitä tulee tänne sitten katsoa, että mitä meillä on täällä tarjottavana. Ja se, että tosiaan meillä on tällä hetkellä jo vaikka mitä ja hetken päästä meillä on vielä paljon enemmän. Mutta toivottelen teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi tähän Geopark-seminaariin ja tosiaan tänne Karviaan. Kiitos. Joo, kiitos Tarja. Hyvää iltapäivää munkin puolestani teille kaikille ja tervetuloa tähän Geopark-hankkeen loppuseminaariin. Ja kiva nähdä teitä täällä paikalla näin suurlukuinen joukko. Mä olen Rajamäen Marko Kankaanpään kaupungilta siellä elinkeinojohtajana ja lupauduin tämän seminaarin puheenjohtajaksi. Yritän toimia kellokallena, että kun meillä on mahtava kattausohjelmaa, niin että pysyttäisiin aikataulussa sitten. Ja meidän näiden esityspuheenvuorojen lisäksi meillä on siellä 6 yritysesittelyä. Ihan kaikki ei päässyt paikalle, mutta niitä kuitenkin tulkataan sitten myös ne muutkin yritysesittelyt. Joo. Oikeastaan täytyy myös samalla tavalla kuin Tarja tuossa todeta, niin kiittää tässä vaiheessa jo Terttua ja Pasia tästä viime aikojen tiukasta puserruksesta ja myös Tuulaa ja Saarisen Markkua sitten myös teidän organisaatioiden panostuksesta tähän Geopark-hakemukseen jo tässä vaiheessa. Ja nyt sitten jäädään ilolla seuraamaan ja tätä jännityksellä seuraamaan ja tietysti työ jatkuu ja ensi vuoden puolella ne evaluoinnit tulee ja näin päin pois. Niin katsotaan, että
miten siinä sitten, kun se geopark-status saadaan sitten viimein, niin tätä hieno juttu. Ja nythän sitten geopark-yhdistys on perustettu ja työ jatkuu sitten ensi vuoden puolella sen kautta. Mutta tämän pidemmittä puheitta siirrytään sitten eteenpäin ja sen verran kerron tässä kaikille, että tämä tilaisuus striimataan ja tallennetaan, että toivottavasti se teille kaikille sopii. Tuolla takana on sitä tekniikkaa ja se tapahtuu vaivihkaa tuossa noin, ei tarvitse siitä kenenkään hämääntyä. Mutta mennään tästä eteenpäin, mä luovutan puheenvuoron Tertulle, Terttu aloittaa ja yritetään pitää aikataulusta kiinni. Kiitos. Tervetuloa vielä kerran. Kiitos Marko. Mä en tiedä tarvinko mä tätä mikkiä, mutta otetaan varmuuden vuoksi. Kiitos kiitoksista myöskin. Myöskin tosiaan olen Terttu Hermansson ja olen toiminut tässä näiden Geopark-hankkeiden projektipäällikkönä vuodesta jotakin, siis alusta asti ja olen nyt sitten päässyt seuraamaan tätä edistymistä tässä koko matkan aikana. Ja mä ajattelin, että mä puhun ensin pari sanaa Geoparkista, jos on joitakin sellaisia, jotka eivät sitä tunne vielä. Mutta enemmänkin puhun konkreettisesti siitä, mitä on tehty, ketä on ollut mukana, missä vaiheessa ollaan nyt ja mitä meidän pitää vielä tehdä. Ja lähdetään liikkeelle siitä Geoparkista ensin. Onko tässä muuten jotakin sellaista, millä tätä saa? On. Sitten kun vielä osaa käyttää. No niin, parasta hyvä. Mites vielä samalla kertaa kysyn tekniikan suuntaan? Oliko sillä tavalla, että on tarve olla tuossa mikin etäisyydellä jotenkin? No nyt jos te käytätte sitä käsimikrofonia, niin voitte olla missä vaan. Okay. Jos ette käytä, niin silloin tuo katsomon edessä oleva mikrofoni siitä lähellä olisi kautta. Kiitos. Joo, yritän käyttää sitten tätä. Eli katsotaan vielä ensin, mitä se Geopark oikeastaan on. Eli sehän on Unescon myöntämä status alueelle, jolla on kansainvälisesti merkittävä geologinen perintö. Se on geologisten kohteiden yhteisbrändi ja tosiaan Unescolta sitä nimitystä haetaan. Se on maailmanperintökohteen rinnakkaisnimitys, eli yhtä merkittävä kansainvälinen brändi ja status kuin maailmanperintöalue ja myös biosfäärialue on yksi niistä kolmesta aluestatuksesta. Ja tällä hetkellä maailmankartta geoparkkien osalta näyttää täältä. 140 geoparkkia on olemassa 38 maassa. Keskittymät on Euroopassa ja sitten tuolla Kiinan suunnalla, mutta pikkuhiljaa niitä alkaa sitten tulla eri puolille maailmaa. Ja sitten katsotaan vielä tämä meidän kotimaan kuvio. Siellä on tietysti tuolla kattojärjestönä on se, tai kattoorganisaationa tuo maailmanlaajuinen verkosto ja sitten Euroopan verkosto alueverkostona. Ja Suomessa sitä toimintaa luotsaa tämä Suomen Geopark-toimikunta, jossa on kaikki keskeiset toimijat mukana, jotka tämmöiseen asiaan voisi liittyä. Eli ympäristöministeriö, GTK, Metsähallitus, Unescon Suomen toimikunta ja Visit Finland, puuttuko joku vielä. Ja sitten tietysti olemassa olevista geoparkeista edustajat mukana. Tällä hetkellähän Suomessa on vain tämä yksi geopark Rokua, joka sai sen statuksen jo 2010, eli on jo pitkään sitä työtä tehnyt ja toimii meille semmoisena esikuvana ja sparraajana varmasti siellä. Ja sitten näitä meidän projekteja meidän lisäksi on vielä kaksi. Saimaalla on toinen yksi projekti, joka jätti hakemuksen viime vuonna ja nyt sitten heillä oli se evaluointi tänä kesänä ja he nyt sitten jännittää myöskin sitten, että miten heillä käy. Ja Lahti, Salpausselät on sitten toinen, joka on sitten meitä vähän jäljessä ja hakenee ensi vuonna tai seuraavana sitten. Ja tosiaan meillä sitten on hakemus juuri jätetty ja siinä sitten iso ponnistus tässä takana ja olemme ehkä hiukan hetkeksi huohdamme helpotuksesta tässä myöskin. Kaikilla geoparkilla täytyy olla oma uniikki teemansa, eli kahta samanlaista geoparkkia ei maailmassa voi olla. Ja Suomessa tämä setti olisi sitten sen näköinen, että Rokua edustaa jääkauden jälkiä monipuolisesti. Sitten Saimaa tietysti järviympäristöä, mä en mene niihin teemojen yksityiskohtiin tässä mitenkään. Ja Salpausselät tietysti siellä myöskin pohjavesiasioineen. Ja meillä on sitten, suo on ollut se pääteema, mutta siihen rinnalle on nyt sitten
otettu myöskin vähän sitä vanhempaa geologiaa. Tuo Pasi kertoo omassa esityksessään siitä sitten enemmän. Mutta tällaisessa verkostossa me ollaan jo mukana, ollaan oltu jo useita vuosia. Ja tietysti opitaan tässä koko ajan matkan varrella paljon ja tuodaan tietysti oma kortemme kekoon sitten tähän verkostoon myöskin. Mutta tällaisessa joukossa olemme mukana. Mä nyt koko ajan menen tonne, kun mä voin tätäkin käyttää. Mä en ole oppinut tätä vielä käyttää. En ymmärrä, kun se tekee tuolla. Joo, tässä on meidän alue. Geopark-alue on saanut tällaisen hienon rajauksen ja siihenkin löytyy tietysti perustelua, miksi se on tuon näköinen. Mutta olemme tosiaan 3 maakunnan alueella, 10 kunnan alueella. Ja Geoparkhan on tämmöinen yhtenäisesti rajattu alue. Eli kaikki tuon rajauksen sisällä olevaa on geoparkkia. Se ei tarkoita sitä, että se koko alue olisi geokohteita, mutta siellä on sitten sen sisällä on suojellulla alueella nämä geokohteet. Ja niitä on löytynyt nyt ja määritelty 52. Ja sen lisäksi vielä meillä löytyi tasan 100 kulttuurikohdetta. Ja nämä on nyt sitten kuntien valitsemat kulttuurikohteet. Ja myöskin sitten 39 luontokohdetta, eli ne, joita ei vielä ole mainittu 2 edellisessä ryhmässä. Eli nuo geokohteetkin on suurimmaksi osaksi, taitaa kaikki olla myöskin luontokohteita, jotka esitellään yleisölle myös luontokohteina. Ja kulttuurikohteissa myös on muitakin arvoja kuin kulttuuria. Eli tässä on hyvin monipuolinen ja valtava paketti kyllä geologiaa, kulttuuria ja luontoa, mitä on sieltä löydetty. Mä en mene tähänkään yksityiskohtiin vielä. Mutta mistä tämä kaikki nyt sitten lähti? Geologinen perintö tällä alueella on tunnistettu jo aikanaan Metsähallituksessa, kun tehtiin hoito- ja käyttösuunnitelmia. Nyt minulla ei ole edes tietoa, milloin tämä työ on aloitettu, ehkä joskus 2005 tai jotain, olisiko jotakuinkin. Ja siellä on sitten kiinnitetty tähän erityisyyteen huomiota. Ja 2011, 2012, 2013 tehtiin luontomatkailusuunnitelmaa alueelle ja se vahvistui sen geologisen perinnön merkitys siinä prosessissa. Ja ensimmäistä kertaa silloin lausuttiin sana Geopark ääneen ja taisi olla Savolan Anne Satakuntaliitosta ja Peltosen Tuula Metsähallituksesta, jotka sitä lähti miettimään, että voisiko se olla jotakin sellaista, mitä tällä alueella voitaisiin lähteä katsoa. Ja niinhän me lähdettiin tutkimaan. Täällä on Ari Protsinski, jonka mun kanssa oli silloin alkuun teki tätä selvitystyötä silloin 2015. Ja siitä sitten saimme Suomen Geopark-toimikunnalta ja GTK:lta vahvistusta, että kyllä siinä semmoisia elementtejä voisi olla, että me lähdetään sitä nyt eteenpäin viemään. Ja he tarjosivat silloin tätä suoteemaa. Sitten tietysti matkan varrella hiukan muuttui. Mutta sitten meillä lähdettiin rakentamaan niitä hankkeita ja tuossa on nyt sitten summattu yhteen paljonko sitä hankerahaa kaiken kaikkiaan vuodesta 2012 lähtien on saatu, eli 1,3 miljoonaa. Ja suunnilleen puolet siitä on käytetty retkeilyinfran rakentamiseen ja puolet sitten tämmöiseen laajempaan alueelliseen kehittämiseen. Ja nyt täytyy sitten uploadit kunnille, koska kunnat on maksanut tästä kaikesta niin semmoisen 120 000 ja noin 100 tonnia siitä retkeilyinfraan. Eli kiitos. Loistavaa yhteistyötä siis tämä ollut kaikki nämä hankkeet ja paljon on tehty. Katsotaan ensin, ketä siellä on ollut mukana. Eli tämä oli metsähallitusvetoinen, eli Metsähallitus lähti sitä viemään eteenpäin ja kunnat sitten heti lähti siihen mukaan. Ja tässä vaiheessa tosiaan nyt jo 10 kuntaa siinä. Ehkä kiinnostusta vieläkin laajemmin on ollut, mutta pikkasen on jouduttu toppuuttelemaan, ettei alue käy liian suureksi ja vaikeasti hallittavaksi. Eli tämä nyt on aika hyvä paketti meillä tässä nyt. Luonnonvarakeskus on tullut mukaan myöskin ja tuonut semmoista erityistä asiantuntemusta suoasioihin plus muuhunkin. Ja rahoittajat tietysti on ollut ja jaksanut uskoa meihin. Ja ehkä jatkoakin olisi tulossa tuossa, kun tehdään hyviä hankkeita. Maakuntaliitot on ollut aktiivisesti mukana myös asiantuntijana ja erilaisissa teemoissa sitten sparraajana myös. Alueen koulut on lähtenyt mukaan ympäristökasvatuksen kautta. Ja SAMKin, Satakunnan ammattikorkeakoulun ja Seinäjoen ammattikorkeakoulun kanssa on ollut jo vuosia hyvää yhteistyötä ja sieltä on löytynyt muun muassa tämmöisiä reittiluokitus- ja reittikuvausprojekteja ja on tehty
yrityksille tuotteita ja näitä reittejä on tuotteistettu ihan kansainvälisiä markkinoita ajatellen. Et siellä on tehty mahtavaa työtä myöskin meidän kanssa. Ja yritykset on ollut monella tavalla mukana, siis ihan urakoitsijoina ensinnäkin tuolla maastossa ja sitten kaikessa muussa palvelujen tarjoajina ja tuotteiden tekijöinä ja muuten. Meillä on tosi iso yritysjoukko, taitaa tällä hetkellä olla joku 130-140 toimijaa siellä listalla mukana. Ja yhdistykset myös hyvin aktiivisesti, siellä on luonnonsuojeluun liittyviä ja matkailuun liittyviä yhdistyksiä ja monia muita ollut aktiivisesti mukana. Ja paikalliset ihmiset ovat olleet talkoissa hyvin aktiivisesti, myös asiantuntijoina. Ja mä ajattelin, että mä tässä nostan muutamia, jotka meillä täällä on paikan päällä, niin kiittäisin heitä. Ja mulla on täällä pieniä maistiaisia kiitokseksi talkoolaisille. Täällä on karpalomarmelaadia, joka sopii meidän suoteemaan oikein hyvin. Ja nyt täällä on sellaisia henkilöitä, jotka on meillä talkoissa ollut mukana, niin ainakin Kankaan Kaija. Ja paljon muussakin talkoossa mukana. Kiitos oikein paljon sinulle ja seurueellesi teitä. Ja siinä on toinenkin vielä. Ottakaa siitä namit myöskin. Sitten meillä on täällä ainakin Raition Hannu, joka on ollut talkoissa mukana. Kiitoksia. Ketäs muita? Alatalon Tapsa ei taida olla paikalla. Tunnistaako joku olleensa Geoparkin talkoissa? Ei tunnusta. Pasi nosi täyttää tuolla. Haluatko marmelaadit purkin? Joo. Mutta kiitos kaikille. On ollut tosi iso joukko. Niin on Jämijärveltä on ollut Kankaanpään tuo vastaanottokeskuksen porukat oli kuorimassa noita aitapuita ja Isojoen Lionsit ja Jussi Kleemola herrasmies seurueineen monessakin talkoossa ja tässä on muuten yksi kuvakin sieltä, niin aivan mahtava porukka on ollut ja on ollut tosi iloinen kyllä tästä panoksesta ja se on ollut hyvin merkittävä. Mä laskin jossain vaiheessa, että se olisi ollut, kun talkoot lasketaan yhteen, joku 35 000 euroa sen talkootyön arvo. Okei, nyt mulla loppuu kohta aikakin. Väärä suunta. Mitä on tehty? Siis tässä on, mä oon listannut tuohon nuo infrat, mitä kaikkea on tehty. Se ei ole suinkaan vähäinen määrä. Siellä kaikkialla tämän alueen, ympäri tätä aluetta, niin siellä on tehty laavuja ja näkötorneja ja käymälöitä ja lankkupolkuja ja pitkoksia ja ympyräreittejä, esteettömiä polkuja. Lauhanvuorolle muun muassa maastopyöräilyreitti ja Jämijärven noille lähteille tehty uudet rakenteet, nuo katselulavat, Lauhanvuorelle vuokrattava tupa ja autiotupa ja viitotuksia useampaan kohteeseen. Eli tässä on tosi paljon tehty myös ja sitten täällä laajemmalla kehittämispuolella inventointeja, eli tietoa on kerätty valtavasti alueelta, siellä on tehty geologiaa ja arkeologiaa ja lajistoja ja soita tutkittu tai inventoitu monesta näkökulmasta. Ja no sitten tuo näkyvyys on yksi asia, mitä Geoparkilta edellyttää, eli se, kun ihminen tulee alueelle, se pitää tietää, että se on tullut Geoparkkiin. Ja tässä ollaan tehty tietysti aika paljon, mutta meillä on vielä paljon tekemättäkin. Eli meillä on lauhanvuorenregion.fi-sivusto, joka tehtiin jo silloin 2014. Sitä uudistettiin, siitä tehtiin mobiiliopas. On tehty geologisia animaatioita silloin aikanaan. Ja nyt on rakennettu sitten viestintästrategia ja brändi. Menemättä nyt sen enemmän niihin yksityiskohtiin. Tehtiin tiedotuslehti ja nyt sitten vielä digilehti. On tehty esitteitä, ratakarttoja ja muuta. Eli kyllä paljon semmoista näkyvyyttäkin on saatu sitten tehtyä. Ympäristökasvatuksen osalta rakennettiin kansainvälinen hanke, jossa Kankaanpään yhteisöllisyys on vetäjänä ja siinä on partnereita sitten jo saatu tuolta Itävallasta, Saksasta, Latviasta ainakin. Geopark Ranger-valmennusta ollaan pilotoitu tänä vuonna. Tämä oli useita henkilöitä, jotka kävi sen koko koulutuksen. Ja tästä sitten ehkä seuraa jotakin jatkoakin. Ja sitten tuonne Jämin luontokeskuksen Pasi rakenti tuon AR Sandbox, eli tämmöisen virtuaalisen hiekkalaatikon tämmöisen niin kuin maantieteen
geologian opiskeluun lapsille ja miksei vähän aikuisemmillekin. Matkailun osalta Kirsti varmaan kertoo vähän enemmän, mutta ollaan oltu messuilla mukana. On ollut koulutuksia, tuotteistettu palveluja ja sitten näytti vähän tuolla maailmallakin jo oli PR-tilaisuus Tukholmassa, jossa Vuorolan Sari oli siellä esittelemässä meidän aluettamme. Ja sitten Venäjän TV teki ohjelmaa meille viime kesänä, oltiin siellä mukana ja käsittääkseni niiden pitäisi kohta olla jo julkaistukin niiden ohjelmia, mutta en nyt ole kuullut sitten vielä. Siitä saatte heti sitten tiedon, kun se on käytettävissä. Ja paikallisia tuotteita tässä on Mansikkaviidan Niinan Geopark-koru ja siellä on tupasvillasta saatu inspiraatiota. Ja nämä on sitten jo myytävissä, että aion itselleni tuollaisen rannekorun käydä hakemassa sieltä Parkanosta, missä hänellä on putiikki. Ja Geopark-menyitä Lauhansalvi, Honkahovi, Korsuretket ainakin tarjoaa, että nämä on tosi hienoja esimerkkejä. Geopark hausta, eli siitä Unescon statuksen hausta sen verran, että nyt tosiaan on jätetty nuo vihreillä olevat on ne mitkä etapit on jo ohitettu. Ja nyt me jännitetään sit sitä, että tuleeko meille ensi kesänä sitten evaluaattorit sieltä maailmalta. Kaksi evaluaattoria pitäisi tulla sitten ihan paikan päälle tutkimaan, että ollaanko me nyt statuksen arvoisia. Ja siinä on monta vaihetta vielä ennen kuin se lopullinen päätös tulee tuolla 2020 keväällä. Tässä vielä jännitettävää riittää ja paljon työtä on vielä tekemättä. Eli työ jatkuu. Yhdistys on perustettu, niin kuin Marko tuossa alussa sanoi, ja se lähtee nyt sitten luotsaamaan tätä jatkokehittämistä. Sen kotipaikka ja ympäristökasvatustyön keskus on Kankaan päässä. Meidän toimisto on Parkanossa ja matkailukehittämistä luotsataan Kauhajoelta, eli meillä on tämmöinen kolmio tässä nyt sitten koko alueella, josta niin kuin erilaisia toimintoja sitten hallinnoidaan. Ja 10 kuntaa, Metsähallitus, lukee yritykset, vastaa perusrahoituksesta, vuosittaisesta perusrahoituksesta ja sitten hankkeita ja sponsoreita tietysti hankitaan myös, että päästään oikein kunnolla vauhtiin. Ja akuuteen kehittämiskohde tällä hetkellä on sen näkyvyyden parantaminen ehdottomasti, eli meidän pitää saada tuonne maastoon näkyviin kyltitystä ja infopisteet sitten kondikseen ja yrityksille sitten tietopaketteja, mitä he voisivat hyödyntää omien asiakkaittensa kanssa. Ja mobiilioppaan täydentämistä pitää tehdä ja seuraavaa digilehteä aletaan myöskin tässä pikkuhiljaa kasailemaan. Eikä siinä vielä kaikki. Näiden kohteiden tuotteistaminen ja niiden esiin tuominen, siinä on myöskin aika iso työ, kun ajatellaan, että meillä on 52 geokohdetta, 100 kulttuurikohdetta ja 39 luontokohdetta. Matkailun osalta työ jatkuu monella tavalla, tuotekehitystä, kaupallistamista, kansainvälisyyttä tarvitaan. Ja verkostoituminen, erityisesti tuonne muiden geoparkkien suuntaan maailmalle, niin sitä meidän pitää tehdä vielä paljon. Ja tietysti tuo tutkimustyö ja sen jatkuu monella tavalla ja ollaan yliopistojen ja korkeakoulujen kanssa paljon yhteistyössä ja yritetään saada tänne alueelle sit lisää tutkimustoimintaa. Ja ympäristökasvatuksen osalta ollaan päästy vasta alkuun, eli pintaraapaisu on tässä tehty ja sitä jatketaan paljon vielä eteenpäin. Tietysti tuon retkeilyinfran osalta ei koskaan ole valmiita, että aina sitten pitää kohentaa olemassa olevia palveluja ja rakentaa uusia kohteita mahdollisesti tulee. Ja kaikki nämä Unescon kestävän kehityksen ynnä muut teemat, niin niihin meidän on otettava kantaa ja meidän on jollain tavalla pystyttävä edistämään niitä myös tällä alueella. Ja toki se hakuvaihe sitten etenee myös, että sen kanssa on tekemistä vielä. Mutta lopuksi meillä on ollut kuvakisa koululaisille menossa ja tässä on voittaja. Tämä kuvastaa meidän geoparkkia. Siellä on varmasti geologiaa näkyvillä, eli siellä on vähän tämmöistä kumpuilevaa maastoa. Siellä on luonnon hyvinvointivaikutukset näkyvissä ja vielä ympäristökasvatusnäkökulmasta vielä tuossa näkyvillä iloinen ilme pikkuhiihtäjällä. Niin Heini Tolvanen on voittanut pääpalkinnon ja hän saa sitten älykännykän kotiinsa tästä hyvästä. Ehkä aplodin paikka. Ja muutama muu kuva, jotka sitten saa myöskin jonkinlaiset tuotepalkinnot. Siellä on Annika Haavisto, Santeri Markkula, Viivi Salmela, Lauri Pusa ja Vili Westerholm tuottanut myöskin kivan näköisiä kuvia. Niin onnittelut myös heille, että olen yhteyksissä tässä jossain vaiheessa sitten näin.
Kiitos. Kiitos paljon. Joo, kiitos Perttu. Todella paljon kaikenlaista on tehty matkan varrella, että 20 minuuttia oli kovin lyhyt aika siihen kaiken kuvaamiseen, mutta että saadaan iltapäivä pakettiin, niin pakko tiiviisti edetä. Mutta seuraavaksi, kun meillä on näitä yritysesittelyitä, niin meillä onkin täällä Anne Mattila, ja Anne on valitettavasti tuli ohjelmaan muutos, mutta Hosiasvoiman Tarja tulee kertomaan Annesta varmasti. Mä oon tämän hetken valovoimaisimpia artisteja, mutta myös matkailuyrittäjä, mutta Tarja kertoo lisää. Juu, paremmin pidättäytyä kertomisessa siinä laulamisessa, ei luvannut tuurata, kun on ollut ihan väärässä jonossa silloin, kun niitä lahjoja on jaettu. Mutta tosiaan Annen kahvila on hyvin semmoinen valovoimainen paikka, siellä kävi liki 60 000 nyt, tai on käynyt nyt tähän mennessä. Ja kävijämäärä tuplautui siitä edellisvuodesta, ja joka siellä ei ole käynyt, niin siellä kannattaa ehdottomasti poiketa, että Anne on sitä, koko ajan sitä paikkaansa vienyt eteenpäin, että siellä oli ensin semmoinen pienempi kahvio ja taidetta, ja nyt sinne on noussut semmoinen isompi ravintolarakennus, ja sinne kahviorakennukseen tulee sitten tämmöisiä paikallisia tuotteita myyntiin tai käsityötuotteita myyntiin sitten ensi kesänä, ja majoitustahan on sinne kaavailu, ja sitä Annen taidetta on siellä nähtävissä eri tämmöisissä tai niissä ulkorakennuksissa käytännössä, jotka hänen ateljeerakennuksissaansa, ja siellä on semmoinen taidepolku, minkä varrella on taidetta ja runoja ja pieni kappeli, mikä on kaiketi Suomen pieni kappeli, että hyvin semmoinen monipuolinen paikka ja sopii tämmöiselle lapsiperheelle etenkin, että mun mielestä hyvä lisä täydentää tämän meidän alueen palveluita, ja se mitä Karvias muuta on nähtävää, niin se esittävien taiteiden katsomon avajaiset on nyt aiottu sitten pitää toukokuussa, eli 24.–26.5. on siellä avajaiset, ja tarkoitus, että koko kesän siellä olisi toimintaa ja näytelmiä, ja monenlaista sinne on suunnitteilla, ja se katsomohan on semmoinen itsessään jo nähtävyys, että se saa vaikutteita siitä Skanssin linnakkeesta, mikä siellä on 1630-luvulla sijainnut, ja siitä arkkitehdille silloin aikanaan tilautettiin semmoista piirustuskuvaa, ja hän siitä sitten teki semmoisen oman näköisensä, ja todella semmoinen mun mielestä hyvin semmoinen onnistunut ratkaisu, mikä siitä tulee, ja sitten kun jokaisella kunnalla pitää olla vähän semmoista omaleimasta toimintaan, niin meillä nyt on se itetaide noussut semmoiseksi, että mitä te olette, jos olette tästä kulkenut meidän kylän raittia, niin olette nähneet niitä patsaita, niin niitä meillä varmasti sitten ensi kesänä tulee oleen, ja nehän lähti tuolta Karvian matkailuyhdistys Leppäsen Irjalta tilas ensimmäisiä töitä, ja siitä se innostus sitten on vallannut koko kylän vähitellen, ja todella semmoisia hienoja patsaita nähtävillä, ja niitä nyt levitetään museoalueelle sitten ensi kesänä myöskin esittelee vanhoja työtapoja, ja sitten tietysti näistä luontokohteista Kauhaneva osuu siitä Kauhajoen kanssa meille yhteinen Kauhaneva, ja sitten Alkkiovuori on taas sitten Parkanon kanssa yhteinen, ja ne on ne meidän keskeisimmät luontokohteet, ja sitten tietysti semmoisia omintakeisia myymälöitä, muun muassa Muunkarviasta myymälä löytyy kirkon läheltä, että se on nimensä saanut vaan tästä meidän sanonnasta, että Muunkarviasta ja Ylpiä siitä, niin sitten ne päätti pistää liikkeen nimeksi Muunkarviasta. Sieltä löytyy paikallisia tuotteita. Mutta tämmöinen lyhyesti Karviasta, että ei muuta. Tervetuloa. Joo, kiitos Tarja. Joo, oli ajatus sillä tavalla, että nämä yritysesittelyt on tällainen 5 minuuttia aina näiden alustusten perään. Ja sitten mennään eteenpäin. Ajattelin tuossa ennen kahvia, niin sitten on vaikka pieni hetki muutamalle kysymykselle, jos viriää niitä. Mutta seuraavaksi lähdetään sitten geologian pariin, ja Pasi Talvitie meidän Geopark-hankkeesta kertoo lisää siitä. Ole hyvä, Pasi. Joo, kiitoksia. Joo, mun nimi on tosiaan Pasi Talvitie, ja mä olen geologina ollut tässä nyt 2016 vuodesta lähtien tässä Geopark hankkeessa ja geologisia inventointeja tehnyt, ja tässä nyt kertoilen teille vähän näistä inventointien tuloksista ja jopa alueen geologian mielenkiintoisimmista piirteistä. Ja tuosta teemasta kuuluuko tämä? Pidä päätä.
Joo. Teemasta tosiaan. Tätä suo-teemaa lavennettiin tässä Geopark-hankkeen aikana saadun palautteen perusteella ja päädyttiin tämmöiseen kuin vuoristosta suomaaksi teemaan. Ja tämä sisältää kallioperän, eli meillä on tällä alueella kohtuullisen vanhaa kallioperää, graniitteja ja sitten toi Lauhanvuoren jäännösvuori, joka kertoo omaa tarinaansa tämmöisen muinaisen vuoriston synnystä ja tuhosta. Sitten meillä on maaperä, joka on tällä alueella vähän poikkeuksellinen, tai niin vähäkään. Tämä on tämmöinen passiivinen, voisi sanoa, että hellä jääkausi, joka tätä seutua on kohdellut, ja siitä johtuen on sitten säilynyt paljon semmoisia vanhoja kerrostumia ja muodostumia tällä alueella. Ja sitten meillä on edelleen nämä suot, ne on hyvin merkittävässä osassa tämän alueen maisemassa ja geologiassa myöskin. Tällä alueella on tämmöinen kehityssarja näkyvillä tuolta merenrannan suunnalta sisämaahan vanhenevista soista. Ja myöskin suon ja maaperän välinen semmoinen vuorovaikutus on hyvin vahva tällä alueella. Ja tosiaan Geoparkin edellytyksistä oli tuossa jo puhetta, eli siis kansainvälisesti merkittäviä geologisia arvoja, ja nämä arvioidaan julkaisujen perusteella sitten, ja tämän arvioinnin tekee tämmöinen kansainvälinen geologien organisaatio IUGS, ja he pohjaavat hyvin pitkälti siihen, että ne on tämmöisiä geologisia tieteellisiä artikkeleja kansainvälisissä sarjoissa, ja näitä löytyi loppupeleissä siihen hakemukseen, taisi mennä 13 sivua tulla sitä lähdeaineistoa, että kyllä siellä nyt materiaalia kyllä on heille katsottavaksi ja toivotaan, että siinä taso on riittävän hyvä sitten, että se arvioitsi, että sitten ensi kesänä saapuisivat. Tässä pari esimerkkiä alueen geologiasta, tuossa vasemmalla näkyy kivijata tuolta Lauhanvuorelta ja sieltä ihan pari vuotta sitten löytynyt tämmöinen jääkauden jälkeisen maanjäristyksen jälki, joka on sitten kuvattu sitten iltavalossa kopterista käsin, niin se siellä sitten näkyy. Se on ehkä vähän piilossa oleva asia, mutta kuitenkin tämmöinen aika kiehtova juttu. Noin 7 ollut se voimakkuus. Toinen kuva tuossa sitten Lauhanvuoren moreen kalotti, eli tämmöinen alue, joka on ollut saarena jääkauden jälkeen. Ja sitten näin. Ja tosiaan kansainvälisesti merkittävät geologiset kohteet, niitä vajaa kymmenkunta niitä nyt tulisi hakemukseen. Tässä ne muutamat niin kuin tärkeimmät, eli tämä Lauhanvuoren hiekkakivi, joka on tämmöinen jäänne Suomea ja Ruotsia peittäneestä, tai oikeastaan Pohjoismaita peittäneestä muinaisesta sedimenttikivikerroksesta, eli tässä on ollut paljon kiveä päällä, mutta se on kulunut pois, mutta Lauhanvuori on jostain syystä jäänyt jäljelle sitten semmoiseksi jäänteeksi. Toinen on tämä Suupohjan helläjääkauden alue, niin tämä on tosiaan tärkeä alue Pohjois-Euroopan jäätiköitymishistorian tutkimukselle. Siellä on paljon sellaisia asioita, mitä muualla ei näy, niin näkyy siellä tieteellisesti merkittävä. Ja sitten toki maannousuun liittyvät pinnanmuodot, varsinkin Lauhanvuorilla, mutta tämä on oikeastaan ympäri alueen niin korkeammilla mailla, niin näitä näkyy. Että on näitä lainekankaita ja muita vastaavia paikkoja Karviassakin varmasti ja Parkanossa. Semmoinen teema, mikä näkyy, mutta Lauhanvuorella niin se on Etelä-Suomen korkein jääkauden jälkeinen ranta yli 200 metrissä, ja sitten se on yksi näitä maannousun nopeuden tutkimuksen tyyppikohteita täällä Itämeren alueella. Sitten toki kansallisesti merkittäviä, muun muassa Keski-Suomen graniittialue, eli tämä Keski-Suomen graniittialue on niin kuin Etelä-Suomen geologista ydinaluetta, jonka ympärille tämä muu Suomi on sitten rakentunut, ja nämä on näitä sen muinaisen vuoriston juuria sitten, mitä me nykyään tuolla maapinnalla nähdään sitten kalliopaljastumilla. Ja tosiaan soiden osalta niin täällä nämä eteläiset suotyypit kohtaa pohjoiset suotyypit, eli tämä on hyvin monipuolinen paikka ja keidassoiden tyyppialue Suomessa. Ja sitten tämmöisiä erikoisempia kohteita on esimerkiksi nämä lähteet tässä alueella, Uhrilähde, Kylmänmyllyn lähde ja lukuisat muut lähteet. Nämä on Suomen hienoimpia kuuluvia allikkolähteitä ja hyvin kiehtovia paikkoja, että suosittelen käymään. Toki geologiaan liittyy muita elementtejä, muun muassa Susiluola on yksi tärkeimmistä Pohjois-Euroopan vanhimpia ihmisen oleskelun jälkeen on löytynyt ja ainoa paikka, missä niitä on löytynyt tämmöisestä niin kuin
jääkauden myöhemmin alleen peittämästä paikasta. Sitten toki tämmöisiä kulttuurillisia piirteitä, Myrönkankaan tiet, kesätie ja talvitie. Ne on muinaisia keskiaikaisia valtaväyliä, jotka kulkee tästä alueen halki ja yhdistää näitä seutukuntia. Mutta sitten on muun muassa kiviteollisuutta tässä alueella ollut, graniitin louhintaa tuolla Karijoen suunnalla ja Lauhavuoren ollut myllykiviteollisuutta, että se on ollut tärkeä teollisuuden haara aikoinaan, nykyään ei enää. Ja toki soiden hyödyntämisen historia näkyy myös tässä alueella, niittytaloutta, pellon raivausta, suomalmin nostoakin täällä on tehty. Ja toki turvetuotantoa sitten ehkä nykyisellään näkyvimmillään, ja sitten elollinen luonto, taimen, raakku, metsäpeura ja tämä pohjavesien rikastuttama suoluonto. Ja muun muassa pahdelajit myöskin tuolla tietyillä paikoilla, niin liittyy tähän geologiaan. Hyvin monipuolinen paketti meillä on tässä alueella. No, mä näytän nyt pari geologista karttaa. Tässä on alueen geologinen kartta, kallioperäkartta siis. Ja tässä on sitten, että mitä tästä nyt, se on aika yksitoikkoisen näköinen, suurin osa kallioperästä on graniittia, mutta siellä keskellä on tuo violetti läimärä tuolla, niin siellä on se Lahovuoren hiekkakivi, että se on vähän semmoinen keskeinen kohde. Ja sitten sen ympärillä on semmoinen alue, mistä löytyy tämmöisiä rapakallioesiintymiä, rapautumisjäännöksiä, eli tooreja, eli tämmöisiä erikoisen näköisiä kivimuodostelmia tuossa on. Oikealla tuommoinen periaatekuva, että miten ne on syntynyt, eli se on rapautumalla kalliosta syntynyt tuommoisia omituisen näköisiä kivikasoja, ja niitä löytyy tuolta alueelta sitten metsistä, mutta ne on siellä vähän piilossa, kun ne peittyvät sinne metsän keskelle. Maaperä tällä alueella, niin täällä sitten merkittävässä roolissa muun muassa Hämeenkangas ja Pohjankangas, joka kulkee tästä alueen poikki. Mutta sitten täällä on lukuisia tämmöisiä piiloharjuja, eli moreenin peittämiä, niin kuin myöhempien jääkausien alleen peittämiä harjumuodostelmia. Niitä on varsin paljon tuossa niin Lauhavuoren ympäristössä, eli tuohon vihreällä tuo alue merkattu. Ja tämä menee aika hyvin yksin sitten sen edellisessä kartassa olleen rapautuma-alueen kanssa. Eli siellä on paljon just tämmöisiä vanhoja maaperämuodostumia, jotka on muualta Suomesta jääkausi hävittänyt, mutta tällä seudulla ne on säilynyt. Ja tältä alueelta niitä niin kuin pääasiallisesti löytyy. Toki löytyy muualtakin pieniä paikallisia esiintymiä. No sitten nämä suot. Suomihan on Euroopan, tai oikeastaan taitaa olla pinta-alaltaan maailman soisimpia maita, yksi kolmasosa on suota, ja tuolla ylhäällä on oikealla tuossa kuvassa, niin mitä tummempi väri, sen enemmän on suota, ja tuo Pohjanlahden rannikkohan tässä on aika lailla tämmöistä niin kuin suovaltaista maisemaa, ja meidän alue sijaitsee siinä ihan eteläkärjessä, että me ollaan niin kuin Suomen eteläisimmässä osassa ja sillä alueella helposti saavutettavissa olevassa paikassa. Sitten toisekseen, niin tuossa vasemmalla olevassa kuvassa, niin vähän heikosti näkyy, mutta tällä alueella tavataan oikeastaan lähes kaikkia Suomessa tavattavia suotyyppejä, ihan niitä pohjoisimpia lukuun ottamatta. Tämä on semmoinen niin kuin etelä- ja pohjoisen välinen vaihettuma paikka ja siinä mielessä monipuolinen sitten suoluonnon kannalta. Ja tosiaan alueesta on yksi kolmasosa on soiden peitossa, että hyvin niin kuin merkittävä osa tätä paikallista maisemaa. Ja näistä soista niin suurin osa on taloudellisen käytön kohteena, osa on suojeltu, osa on turvetuotannossa, mutta suurin osa taitaa olla ihan vain metsätalouskäytössä, mutta että tämmöinen hyvin monipuolinen paketti, että soiden käytön kaikki puolet tällä alueella kyllä tulee hyvin esiin. Terttu mainitsikin jo nämä geokohteet, meillä niitä 52 kappaletta on, ja nämä geokohteet on semmoisia, että niillä esitellään tämän alueen geologista tarinaa, geologista kehitystä, ja niitä vaaditaan, että ne on turvallisia ja opastettuja, ja niissä sitä geologiaa on näkyvillä. Ja tuossa kartalla nyt näkyy noin punaiset täpät kertoo, missä päin ympäri aluetta niitä on. Keskittyvät valtion maille, valtion luonnonsuojelualueille, mutta että siellä on yksittäisiä kohteita sitten, jotka on myöskin yksityisillä mailla. Ja tuossa sitten vielä geokohteiden edustavuus sitten tämän alueen kehityksen kannalta, niin kyllä tässä on pyritty saavuttamaan semmoinen
kohtuullisen hyvä edustavuus, että siellä on sieltä vanhoista kallioperän muodostumista ihan nuoriin maaperä- ja suomuodostumiin, että hyvin niin kuin kattava paketti meillä on. Joitain esimerkkejä, muun muassa kallioperäkohteita. Nämä keskittyy etupäässä tuonne alueen niin kuin ulkolaidoille, koska noita kalliopaljastumia tuossa ihan keskusosassa niitä on aika vähän sen jääkausihistorian takia. Mutta täältä löytyy hyviä kohteita sitten, missä kallioperä on näkyvillä hyvin. Ja tuossa alhaalla oikealla niin näkyy myös tuo kallioperän käytön kulttuurihistoria. Tuossa on vanha tuommoinen kivilouhos. Sitten maaperäkohteita näkyy myöskin. Meillä on hyvin ympäri aluetta. On Parkanosta, Jämijärveltä, Kauhajoelta. Nämä on aika lailla tasaisesti jakautuneita ympäri aluetta. Ja toki maaperäkohteessa on aina vähän haastetta, että mitä kaikkea siellä on näkyvillä, mutta onneksi meillä on aika monta sellaista, jotka on niin näyttäviä kohteita ihan sellaisenaan. Ja sitten nämä suot, ne on erittäin näyttäviä tällä alueella, muun muassa tuo Honkajoella Huidankeidas, yksi hienoimpia tämmöisiä, missä tämä kermi- ja kuljurakenne näkyvillä, samoin Kauhanevalla siellä on erittäin hyvin näkyvillä tämä keidassoille tyypilliset rakenteet. No, mä ajattelin tähän loppuun sitten näyttää vähän, mitä kaikkea geokohden inventoinneissa on tullut vastaan sitten. Eli tämä oli meikäläisen niin kuin pääosa tässä työkuviossa, niin tämä geokohteiden inventointi. Ja aika paljonhan tässä oli kirjallisuuden ja julkaisujen niin kuin etsimistä ja läpikäyntiä. Ja sitten karttatarkastelua myöskin hyvin paljon. Mutta kuitenkin loppupeleissä myös maastossa pääsi käymään. Ja näillä kohteilla, mitä nyt tuossa listalla on, niin kaikilla on käynyt. Sillä lailla, että pystyy arvioimaan sen, että onko tämä semmoinen, että tänne voi kukaan tulla. Et joitakin kohteita oli semmoisia, jotka niin kuin kirjallisuuden ja karttatarkastelun perusteella vaikutti hyviltä, mutta paikan päälle kun meni, niin ei sitten ollutkaan ihan semmoisia, että sinne olisi ketään voinut ohjata, niin ne sitten tiputettiin pois. Painopiste on ollut valtion mailla eli Metsähallituksen luonnonsuojelualueella, mutta että karttatarkastelu kyllä kattoi koko alueen ja sitten joitain mielenkiintoisia kohteita käyty katsomassa sitten maastossakin ihan ohiajaessa, muun muassa näitä hiekkakuoppia tuolla suupohjan suunnalla, sorakuoppia on käyty tutkimassa. No mitä sieltä on löytynyt sitten? Tässä on tämmöisiä laserkeilauskuvia, eli nämä on ikään kuin hyvin tarkkoja kuvia sitä maanpinnasta. Sieltä on muun muassa jääkauden jälkiä löytynyt. Tuossa vasemman puolimaisessa tämmöiset pystysuuntaiset viivat, ne on ikään kuin jäätikön vauhtiraitoja, eli drumliineja. Niitä esiintyy tuossa Parkanon suunnalla. Se on ollut vähän aktiivisempi se jääkauden kulku siellä. Sitten kun jäätikkö on perääntynyt, niin se on synnyttänyt tuollaisia poikittaisia raitoja, mitä on tuossa keskimmäisessä kuvassa. Niitä on tuossa Parkanon ja Jämijärven välisessä maastossa, tuossa äärekkeitaan eteläpuolella oleva alue. Se on hyvin selkeä paikka, ne näkyy siellä hyvin. Sitten toki tuolla Kankaanpään Pomarkun rajalla, niin sieltä löytyi murtoon moreeneita. Ne oli tämmöinen ihan uusi juttu, joka viime vuonna julkaistiin. Nämä olisi ollut kyllä varmaan muuten hienoja, mutta ei ne näyttänyt paljon miltään, kun se on ihan umpimettässä. Niitä on tosi vaikea havainnoida siellä. Ja sitten kaikeksi lisäksi niin se geoparkin raja tai kunnan raja kulkee ihan niin kuin näiden muodostumien rajassa. Että siellä taitaa yksi puolikas tulla tuohon geoparkin puolelle. Mutta kuitenkin, että kävin katsomassa ja totesin, että tämä on ehkä vähän turhan vaikea kohde, mutta hienon näköisiä on tässä. Tuollaisia kolmiomaisia harjanteita. No sitten toki jääkauden jälkeen syntyneitä maastonmuotoja tältä alueelta löytyy muun muassa tuo Katikan kanjonin uomaverkosto. Se on hyvin näyttävä tuommoinen ikään kuin verisuonisto melkein tuolla värityksellä. Sitten Lauhanvuorelta löytyy tosiaan se moreenikalotti, eli semmoinen muinainen saari. Ja sitten ne muinaisrannat, jotka sitä kehämäisesti kiertää, niin se on melkein kuin veistosta, kun sitä katselee tai jonkinlaista nykytaidetta tai jotakin tämä, mitä siellä näkyy. Ja sitten jääkauden jälkeen se maanjäristyksen jälkeen, niin se näkyy tuossa keskellä tuommoisena vinona viivana, että tuommoinen toi on tosiaan vasta löytynyt muutama vuosi sitten ja semmoinen, mistä on jo artikkeleita julkaistu, että taitaa olla eteläisempiä maailmassa tämmöisiä, jotka tunnetaan.
No sitten Hämeenkankaalla sieltä löytyy tuollainen Soiniharju lisäksi niin tuollainen dyynikenttä, eli siinä on yksi laajempia. Yyteri ei ole oikeastaan mitään tähän verrattuna, minkälainen hiekkarata tuolla on aikoinaan ollut. Se on kymmenkertainen kooltaan ja varmasti näyttävä silloin, kun siellä merenranta on ollut, mutta nykyään täytyy tyytyä Yyteriin. Sitten toki alueelta on löytynyt semmoisia maastonmuotoja, jotka on sitten vähän niin kuin piilotettu, että niitä on tosi vaikea havainnoida niin kuin luonnossa, mutta niin kuin kartta tai tällaiselta maastomallitarkastelut on hyvin selkeitä. Tuossa vasemmalla näkyy tuommoinen muinainen jokiuoma Kauhajoen ja Karijoen rajamailla, 6 kilometriä pitkä ja 600 metriä leveä uoma. Siellä on jossakin vaiheessa joskus kauan sitten paljon vettä virrannut, nyt en tiedä mihin suuntaan se on virrannut ja mistä. Se on ihan vedenjakajalla siellä ja se taitaa olla nyt semmoista nevaa etupäissä, mutta sekin on tosi vaikea kyllä paikan päällä havaita, että se on niin iso se mittakaava. Toinen on tuossa keskellä tuollainen väärä värikuva, siinä on tuommoinen ikään kuin jäätikkökielekkeen jälki, viuhkamainen tuossa Päntäneenjoen latvoilla ja tuokin on semmoinen, että ei kyllä luonnossa silleen pysty kyllä niin kuin havaitsemaan, mutta tämmöisessä karttatarkastelussa. Että kaikenlaista mielenkiintoista tuota vastaan tuo. Samoin Karviasta, niin toi Nummijoki, mikä tuohon laskee tuohon järveen, niin sekin on vaihtanut paikkaa. Siinä on vieressä näkyy toinen tuommoinen mutkitteleva jokioma, joka on nykyään pellon alla. Että siellä on tämmöisiä niin kuin menneitä asioita. Toki myös ihmisten jälkiä on löytynyt paljon. Siikasista löytyi tuommoinen jono tuommoisia pieniä painanteita tuommoisella harjanteella, ja luonto ei tee tuommoisia painanteita, että se on ihminen käynyt siellä joskus kaivamassa mahdollisesti kivikautisia asuinpainanteita, mutta sitäpä ei ilman tarkempaa tutkimusta ei tietäisi, mutta että kaikenlaisia asioita sieltä voi vastaan tulla. Samoin haapakeitaalta löytynyt autioitunut maatila näkyy myöskin tässä, siellä näkyy vanhoja sarkaujia, tuossa keskellä menee tuollaisia halkoita, pieniä viivoja, mutta tuollaiset suoraviivaiset asiat, niin luonto ei niitä tuolla tee. Sitten tuossa oikein puolimaisessa on tuollainen hieno neljän tervahaudan rykelmä, varsinainen tervatehdas, sen on netisti laitettu tuota niin. Eli tervahauteita alueelta, niitähän löytyy toista tuhatta. No sitten näitä soista muutama kuva myöskin. Tuossa on vasemmalla huidan keidas, eli se on tosiaan länteen viettää tuommoinen keidassuo, ja se itäreuna on tämmöisen niin kuin hiekkakankaan laidassa, niin sieltä sitten pohjavesi ruokkii sitä suota. Ja samanlaisia on tuolla Lauhanvuorolla sitten tämmöisiä viettäviä keitaita, että ne saa paljon vettä myöskin pohjaveden kautta. Ikään kuin valuu niin kuin taikina sitä rinnettä alaspäin. Ja hyvin mielenkiintoisen näköisiä niin kuin maastomallilla tarkasteltuna, mutta sitten sen kokonaisuuden hallinnan niin siellä paikan päällä voi olla vähän. Siellä enemmänkin ne pintarakenteet sitten iskee silmään. 2 minuuttia. Okei. No, siinä on pari muuta esimerkkiä, Kauhanen vai Keidaslammi. Eli täällä on myöskin hienoja. Tämmöinen mielenkiintoinen oli suon laajuus ja se turpeen paksuus ei aina korrella. Eli tuo vasemmalla oleva pieni kuivakarvon suo, niin se oli melkein 7 metriä turvetta. Paljon paksummin kuin Kauhanenvalla, siellä joku 4-5 metriä. No pohjavesiasiat näkyy myöskin kausikosteikoilla. Meillä täällä Kuivajärvi, Kauhanenvalla. Lakso, tuo maantielakso. Lauhavuoren hiekkakivi, se on semmoinen, sitä ei oikein kallion varjastumana tahdo näkyä, mutta ne kivilouhikoina siellä näkyy kyllä. Ei kovin näyttäviä nämä varjastumat, mutta niitäkin muutama on. No joo, sitten havaintoja vanhoista valokuvista, eli hyvin paljon maisema on muuttunut tällä alueella sitten, kun on käynyt näitä vanhoja paikkoja lävitse, eli tässä on Korsukankaalta Lauhanvuorelta pari kuvaa, eli metsittynyt on Suomi kyllä niin kuin 100 vuodessa kovasti, ja luonto on myöskin peittänyt paljon sitten sitä menneiden aikojen tonkimisen jälkiä. Ja samoin Hämeenkankaalla on maisema muuttunut kovasti viimeisen 100 vuoden aikana, että se on ollut ihan erinäköinen silloin viime vuosina alussa. Ja metsäpalot ei enää tällä alueella vaikuta maisemaan niin paljon kuin 100 vuotta sitten. Ja tosiaan kun tämä maisema metsittyy, niin ei nuo kivet sieltä löydy niin helposti kuin ennen on löytynyt. Sitten toki myöskin ihmisten jälkiä, niin ne tuolla säilyy hyvin pitkään. Ja
mitä näistä geologiasta muuten, niin parhaitenhan se avautuu tuolla, kun kaivaa kuopan louhoksen tai tekee sorakuopan, mutta että niitä ei tuolla sitten luonnonsuojelualueellakin voi tehdä, niin sen takia on käyty katsomassa myöskin näitä ulkopuolisia kuoppia, koska sieltä se kuva sitten niin kuin aukenee. Ja muun muassa tässä on esimerkiksi, tuossa vasemmalla näkyy tämmöistä mäkisavea, moreenipeitteinen harju, ja sitten oikealla on kuva sitten mäkisaven varaan syntynyttä kaivonevan suota, isoa kaivonevan kauhajoilla, niin ei sitä mäkisavea sieltä näe muuta kuin sitä kautta, että siinä on se suo, mutta se pitää tietää, että se mäkisave siellä on. Eli siinä on sitten se opastuksen tehtävä sitten. Ja toki geologia ei tunne rajoja, näitä näyttäviä kohteita on myös ollut yksityisillä mailla tällä alueella, varmasti on enemmänkin, mitä on vastaan tullut mutta on kuitenkin keskitytty sinne metsähallituksen maille. Ja tosiaan se geologia ei välttämättä aina ole edes asiantuntija silmistä havaittavissa. Tässä on just se esimerkki sieltä Kynäsjärven murtoon muodostuvalta, että onhan se ihan näyttävän näköinen, mutta vaikea tuosta mitään sanoa. Metsä peittää. Mutta tosiaan yhteenvetona on monipuolinen geologia tällä alueella paljon monipuolisesti loppupeleissä sitten, mitä ajatteli, kun sitä lähti käymään läpi. Ja toisekseen niin kauhean paljon on alueelta myöskin julkaistua materiaalia. Ja nämä inventoinnit niin on kyllä tuottanut hyvän tietopohjan ja kuvan niistä ilmiöistä, mitä esiintyy, mutta silti tuntuu, että ne on ollut vain sellainen pintaraapaisu. Kiitoksia. Haluan kiittää kollegoitani myöskin ja kaikkia niin tässä Geopark-hankkeessa mukana olleita tahoja. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen projekti ja toivotaan, että tästä saadaan hyvää jatkoa sitten, kun lähdetään viemään asioita eteenpäin. Kiitoksia. Joo, kiitos Pasi mielenkiintoisesta katsauksesta sinne geologian pariin. Ja geologia on todella mielenkiintoinen aihe. Että monta mielenkiintoista kuvaa siinä saatiin nähdä. Meillä oli seuraavaksi täällä ohjelmassa korsuretket Sanni Luomahaara. Sanni ei valitettavasti päässyt alkuperäisestä suunnitelmasta poiketen paikalle, mutta lyhyesti todettakoon sillä tavalla, että Sannihan on tuolla Jämjärvellä toimiva luontomatkailuyrittäjä. Siellä on elämyspalveluita ja Jylinjoella kanoottijuttuja ja kaikenlaista ja erinomaista ruokaa siellä korsuretkien tiloissa. Pitkään toiminut matkailuyrittäjä meidän alueella ja hyvä lisä tässä Geopark-kokonaisuudessa. Ja onpa siellä nyt sitten vieraita jo kans kuljetettu tämän meidän hankeajan puitteissa ja ulkomaisia vieraita ollut ruokailemassa erilaisia myös suoteemalla olleita aterioita tai ruokalajeja. Ja siellähän oli muun muassa suolakurkkua tarjolla, että sellaista erikoisuutta. Mutta siinä se yritysesittely nyt vähän lyhyempänä, ja ehkä tässä nyt on paikallaan, jos on yleisön joukossa kysymyksiä, ehkä pari kysymystä pikaisesti, tuleeko sellaisia esiin tai mieleen. Siellä Juha Suni käsi ylhäällä, ole hyvä Juha. Onko tällä Geopark-organisaatiolla ollut tähän mennessä vuorovaikutusta metsänhoitoyhdistyksien kanssa? Torikivimuodostumat sun muut ja koko alueen keskeisin geologinen ilmiö tuo Murtumalaakso Hankaumasta, Homeomasta, Kauhajoella, yksityismailla eikä valtiomailla. Joo, mä tiedän, että on niin, mutta mä annan Tertulle, niin Terttu voi vähän vastata ehkä seikkaperäisesti. Joo, kyllä tosiaan on metsänhoitoyhdistysten ja MTK:n kanssa ollut yhteistyötä nimenomaan juuri näiden yksityismaiden valjastamisessa mahdolliseen Geopark-opastukseen. Ja itse asiassa tällä hetkellä nyt taitaa semmoinen 55 sopimusta yksityismaiden omistajien kanssa olla tehtynä, mut tietysti niin kun tämmöisiä erityisteemoja, niin näähän kaikki ei missään tapauksessa ole meillä tiedossa edes, että me mielellään otetaan kyllä vinkkejä vastaan, jos tällaisia on, ja jos maanomistajilla kiinnostusta on sitten tällaiseen yhteistyöhön, niin tämmöiset vinkit on tosi tervetulleita kyllä jatkossakin. Kiitos vaan. Joo, kiitos. Oliko vielä? Ei taida olla. Okei, meillä seuraavaksi ohjelmassa on sitten pidetään pieni paussi, juodaan kahvit, siellä on cocktail-tarjoilua. Ja sitten käykää tutustumassa, tässä taustalla on sitten tätä yritysten tarjontaa, niin tässä tämän puolen tunnin aikana, mikä meillä on
mikä meillä on nyt käytettävissä siihen asiaan, niin pidetään tällainen pieni paussi ja verkostoidutaan ja keskustellaan. Kiitos. Moi, joka paikassa.
Gracias.
Ehkä me tästä jatkamme, oli oikein maittavia herkkuja meillä siellä tarjolla, kiitos niistä ja toivottavasti siinä syntyy ja varmasti syntyy mielenkiintoista ja hyvää keskustelua ja tutustumisia ja uusiakin. Seuraavaksi mennään eteenpäin sitten ja tulee Peltosen Tuula Metsähallituksesta kertoon Metsähallituksesta geoparkkikohteiden hoitajana. Ole hyvä Tuula. Lista laitanseen kiertämään. Melkein kaikki nimikirjoitukset mulla on aakkosjärjestyksessä sukunimen perusteella, mutta ellei ole kirjoittanut, niin jos ystävällisesti kirjoittanut, ei mun tarvitse sitä ajella teidän perässä. Kiitos. No niin, on hienoa. Kuuluuko mun ääni muuten? Joo, hyvä. Hienoa olla täällä tänään ja tämmöisenä päivänä, niin mielellään katsoo vähän taaksepäin, että aika pitkä taival on niin kerttu vuosi, niin tähän mennessä jo tultu ja tämmöisiä kömpelöitä kielikuvia, että jos polkua pitkin lähdettiin tallomaan, niin ehkä se laventui sitten tieksi, kun kanssakulkijoita tuli mukaan lisää. Ja näin taaksepäin katsottuna, niin minusta ainakin näyttää, että me on aika suoraa reittiä niin tähän päivään saakka, niin tätä yhteistä tavoitetta kohti menty. Ja nythän tämä on ihan varma, että niin jatko on yhtä positiivinen, että kun katsoin tuota humasta ja kävin läpi tätä aineistoa, niin olihan se aika vaikuttava materiaali, että lupaan tässä julkisesti, että syön villahattuni, villatiponi, jos ei saada geoparkkistatusta. Että jos nuo perusteet ei riitä, niin mikä sitten? Mutta että en unohda, niin myös haluan tässä heti alussa niin
kiittää kaikkia, eli kaikki mitä ollaan saavutettu ja mitä jatkossakin tullaan tekemään, niin mun mielestä yksi sana kuvaa yhteistyö, että se on täällä se keino. Ja kiitos kaikille mukana olleille, ihan heille, jotka on ollut alusta saakka ja tosiaan, kuten jo aiemmissa puheenvuorossa tuli esille, niin mukaan pääsee vielä vallan mainiosti. Minkä takia mulla on tommonen kuivakka aihe, ja sovitaan, että tämä kuva on, mä en ole ihan varma, tää on Leena ottama kuva muuten, että tämä auringon nousu, niin tälläkin on semmoinen symbolinen arvo, niin johtuu siitä, että mun tää piti kääntyä eteen, mennä eteen. Aha, se on sen verran hidastava. Niin tässä näkyy nyt kaksi karttaa, eli minkä takia Metsähallitus geopark-alueen hoitaja, niin johtuu tosiaan siitä, niin kuin on ollut puhetta, että valtaosa näistä geopark-alueen kohteista on Metsähallituksen hallinnassa. Tuossa vasemmanpuoleisessa kartassa näette tuolla iloisella punaisella värillä niin luontopalveluiden hallinnassa olevat alueet ja vihreät on metsätalouden. Ja siinä näkyy myös sitten nämä kolme maakuntaa, joiden alueelle tämä geopark-alue nyt sijoittuu. Ja sitten tuolla oikealla puolella näkyy sitten nämä luontopalveluiden hallinnassa olevat luonnonsuojelualueet vähän tarkemmin. Että geopark-alueella on kaksi kansallispuistoa, yksi luonnonpuisto ja lukuisia lakisääteisiä luonnonsuojelualueita ja myös muita suojelualueita. Varsin siis vielä perustamattomia luonnonsuojeluohjelmien alueita. Aha. Onko se mun kädessä väärinpäin? Tämä on, niinku, tää on taitolaji. Mä pystyn tosi hyvin tähän. Ja sitten tästä Metsähallituksen ja Geopark-yhdistyksen tai Geopark-alueen yhteistyöstä. Tätähän on jo rakennettu nyt vuosien ajan ja on tehty yhteistyösopimus tämän yhdistyksen kanssa ihan sen takia, kun me ollaan, tai Metsähallitus hoitaa näitä suurinta osaa näistä kohteista. Mutta halusin tässä nostaa esiin, että sitten näillä, niin kuin hyvin tiedättekin, niin näillä luonnonsuojelualueilla ja valtion mailla niin on kaikenlaisia oikeuksia ja velvollisuuksia ja maankäyttöön liittyviä asioita, jotka sitten hoidamme jatkossa niin kuin tähänkin saakka. Eli lähtee ihan erilaisista kansainvälisistä sopimuksista ja tietenkin Natura 2000-verkostoon kuuluu aika paljon näitä geopark-kohteita ja Metsähallitus toimii maa- ja metsätalousministeriön ja ympäristöministeriön tulosohjauksessa. On näitä kansallisia strategioita ja lajeja, lakeja ja sitten näitä suunnitteluvälineitä. Mutta tämä on kuulostanut aika kuivakalta, eikä ole tarkoitus näitä käydä sen kummemmin läpi, mutta nämä niin kuin on tietyllä tavalla huomioitava ja reunaehtoja. Ja me ollaan kyllä täysin sitouduttu olemaan mukana tässä yhdistyksen toiminnassa ja antaa kaikkea sitä tausta-aineistoa ja tukea, mitä noista valtion alueista on saatavilla. Ja sitten tässä vaiheessa on ehkä hyvä tuoda esiin, että kun puhutaan nyt Metsähallituksesta ja Metsähallituksen maa- ja vesialueista, joita on kolmasosa Suomen pinta-alasta, niin mehän nyt puhutaan meidän kaikkien yhteisistä maa- ja vesialueista, meidän Suomen kansalaisten niin kuin omista alueista, eli Metsähallitus vaan hoitaa niitä, mutta ne on kaikkien meidän yhteisiä alueita. Ja kun mä mietin, että millä näkökulmalla mä kertoisin tässä esityksessä, että täällä on niin paljon tuttuja, jotka on kuulleet näitä meidän tai Metsähallitus-esittelyjäkin niin moneen kertaan, niin mä ajattelin lyhyesti vain kuvata, että mitä nyt on asetettu valtion maille tämmöisiä tavoitteita tai strategioita vähän tulevaan peilaten ja miten hyvin nämä geopark-työ ja tämä geopark-toiminta niin kuin tavallaan tukee näitä tavoitteita. Et nyt me on tehty tämä iso hakurulianssi ja mietitty sitä Unescon geopark-statuksen saamista, mutta lisäksi sitten meillä on näillä valtionmailla tiettyjä niin kuin tavoitteita, että miten niitä hoidetaan ja nekin on meille kaikille yhteisiä ja nämä tukee toisiansa. Niin tämä oli mulla se näkökulma ja pahoittelen muuten vähän köhin, että iski sitten vuoden loppuvaiheessa vielä tämmöinen flunssa, just kun pääsin hehkuttamaan, että minun ei taudit tartu, niin siitä saatiin. Toivottavasti en jätä muistoja teille. Toivottavasti ääni kestää. Mutta tämähän on ehkä kiteytettynä se, että kuten tuossa alussakin näkyy, niin suurin osa, mäkin olen ollut tässä Geopark-yhteistyössä luontopalveluiden edustajana, mutta niin kuin näitte, niin täällä on myös
noita metsätalouden monikäyttömetsiä näillä geopark-kohteilla. Eli täällä on niin kuin erilaisia valtionmaita ja se, mitä tavoitellaan, on näiden eri odotusten ja toiveiden ja tarpeiden yhteensovittaminen. Ja kestävä käyttö on tietenkin niin kuin se pääsateenvarjo ja sitten toisaalta se yhteistyö eri tasoilla. En käy näitä sen tarkemmin läpi. Ja sitten sen verran vaan nämä tylsät organisaatioesittelyt, että tosiaan meidän Metsähallituksen toiminta on jakautunut tähän liiketoimintaan. Ja muutama vuosi sitten tuo metsätalous, joka hoitaa monikäyttömetsiä ja tulouttaa puumyyntituloja valtiolle, niin yhtiöitettiin Metsätalous Oy:ksi. Ja sen toimintahan näkyy tuo Hämeenkangas esimerkiksi näillä geopark-kohteilla on se, jossa ehkä erityisesti näkyy. Ja sitten kiinteistökehitys taas vastaa niin valtionmaiden myyntiä, myynnistä, vuokrauksesta ja tämän tyyppisestä toiminnasta. Ja ainakin Jämi on semmoinen, jossa ehkä monille on tuttu tämä kiinteistökehityksen toiminta. Ja me luontopalvelut taas hoidetaan näitä luonnonsuojelualueita ja retkeilypalveluita myös näillä metsätalouden hoitamilla alueilla. Ja eräpalvelut ehkä näkyvimmin tällä Geopark-alueella on tunnetuin heillä tämä Metsäpeura-hanke. Eli tavallaan se vaan tiedoksi, että tällä alueella toimii niin kuin useat Metsähallituksen tulosyksiköt yhteistyössä. Ja tuossa nyt näkyy luontopalvelujen alue, joka ei tästä ehkä sen kummempaa, mutta tämmöinen yhteneväisyys tuolla Järvi-Suomen luontopalvelualueella on nyt tähän Visit Finlandin Lakeland-alueeseen, että se on ihan mielenkiintoinen, kun ajatellaan luontomatkailua, niin meillä on suurin piirtein sama aluerajaus, että nythän yhteistyö on tiivistynytkin tämän Visit Finlandin ja luontopalveluiden kesken täällä meidänkin puistoalueessa. Et mä toimin puistojohtajana tässä Sisä-Suomen puistoalueessa, mutta pulpetti on lähellä tätä Geopark-aluetta niin tuolla Parkanossa. Mutta sitten ihan lyhyesti, että miten me näitä kaikkien meidän yhteisiä maa- ja vesialueita hoidetaan, niin joitakin asioita haluan tässä nostaa esiin. Ja on tuo, että meidän velvoitteena on lisätä maakuntien elinvoimaa. Ja mun mielestä tällä Geopark-yhteistyöllä hyvin edistetään sitä. Luonnon monimuotoisuuden vähentäminen on aika haastava tavoite, mutta sitä kohti pitää niin kuin pyrkiä vaan edelleen. Se on meillä toiminnan ohjenuora. Ja sitten ehkä myös tuosta viimeisestä pallukasta haluaisin nostaa tuon digitalisaation. Et se on tosi tärkeää, se on kaikkien huulilla nyt. Ja sitäkin me on täällä saatu edistettyä. Ja tuo luonnon monimuotoisuuden vähenemisen pysäyttäminen, sen eteen teemme paljon töitä. Ja täällä Geopark-alueella niin erityisesti on pahdeympäristöjä. Soita, nyt on jo kuultu mikä soiden kirjo ja rikkaus meillä on täällä, on metsiä, harjumetsiä, on valtaosin lähteikköjä, täällä on uhanalaista lajistoa. Ja näissä Geopark-hankkeissa, joita on tähän saakka jo ollut, niin me on saatu tehtyä lajistoinventointeja paljon. Tuossa on tuo kuvapari, otin ihan tarkoituksella, että tässä kun suojellaan uhanalaisia lajeja ja ohjataan käyttöön, niin se on niin kuin kokoaikaista työtä, jossa joudutaan yhdessä alueen toimijoiden kanssa miettimään aina ratkaisuja, että miten päästään parhaaseen lopputulokseen. Mutta luonnonsuojelu ja luontoarvot on näitä alueen vetovoimatekijöitä ja niiden turvaaminen on lähtökohta. Sitten kulttuuriperinnön suojelusta, niin tällä alueella toi Hämeenkankaan, Kyrönkankaan tie on valtakunnallisesti merkittävä kohde. Ja sille on nyt saatu näissä Geopark-hankkeissa jo tiehoitosuunnitelmaa, saatu sen tien suojelua edistettyä. Et on paljon tehty tämän tavoitteen eteen yhdessä tässä Geopark-valmistelun edetessä. Mä menen nopeasti eteenpäin. Hyvä. Ja sitten halusin vaan nostaa näitä vaikuttavuuslukuja vielä tuosta ennallistamisesta, että täällähän on paljon, nämä ehkä muutoin tulee esille, että täällä on myös paljon esimerkiksi soita, jotka on nyt arvokkaita tätä geoparkkia ajatellen, jotka on ollut ojitettuja ja niitä on ennallistettu LIFE-rahoituksella. Että jos puhutaan näistä kansainvälisistä ulottuvuuksista, niin tuo LIFE-rahoitus on meille tosi, tosi tärkeä ollut. Tämä esitys varmaan jää täällä teille, joten en käy näitä sitten läpi sen tarkemmin, että tässä vaan
kerrotaan, että miten paljon työllisyysvaikutuksia paitsi näiden retkeilijöiden ja matkailijoiden kautta, jotka varmaan vielä nousee nämä tulot sen myötä, kun tämä alueen tunnettuus lisääntyy tämän geoparkin geopark-statuksen saatuamme, niin myös nämä alueiden hoito ja metsätalouden toiminta tuo näitä työllisyysvaikutuksia tälle alueelle. Ja yhteistyöstä ei voi liikaa olla puhumatta. Ehkä loppuun ja hyvinvointi- ja terveysteemaa. Ajatellaan luontomatkailua, virkistyskäyttöä, ympäristökasvatusta ja ihmisten niin kuin hyvinvoinnin edistämistä, joka on paljon ollut esillä, että miten luonto tekee meille hyvää, niin me kaikkia olemme tässä Geopark-hankkeessa yhdessä edistäneet. Ja sitten ehkä en ruikuta rahasta paljon, mutta tämä on ollut meillä paljon esillä, että me olemme tuoneet esille, nyt on vaalit lähestymässä, tätä tilannetta, mikä on näiden kärkikohteiden osalta, ja ihan loppuun haluan siitä vaan kertoa, että mikä tilanne on täällä. Mehän on nyt julkisuudessa kerrottu siitä, että jos euro saataisiin per suomalainen lisärahoitusta luontopalveluille, niin pystyttäisiin pitämään nämä maastopalvelut kunnossa ja siihen on hyvä rakentaa sitten luontomatkailua ja virkistyskäyttöä. Mutta täällä vielä monen teko kertaan en riittävän usein ole noita kiitoksia toivottanut, niin kuin Terttukin omassa esityksessä, että täällä on saatu hankkeiden ja yhteistyön avulla paljon asioita aikaiseksi. Mutta työ jatkuu edelleen, että, ja nythän se hyvin, minun mielestä on meillä nämä suuntaviivat, miten mennään eteenpäin. Että paljon on saatu aikaiseksi, paljon on vielä tekemättä, mutta pikkuhiljaa sillä tiellä, jonne olemme nyt lähteneet, niin mun mielestä kurssia ei juurikaan tarvitse tarkistaa, että hyvältä näyttää. Nyt olen varmaan aikani käyttänyt, kiitoksia kaikille. Kiitos Tuula. Ja vielä täytyy todeta sillä tavalla Tuulalle ja Metsähallitukselle erityiskiitos, että mä luulen, että ilman Metsähallituksen ja Tuulan erityisesti aloitteellisuutta tässä asiassa, niin me ei oltaisi tässä, että me ei oltaisi tätä hippattu vielä kerran. Erityiskiitos. Sitten meidän huono tuurimme vähän jatkuu tässä yritysesittelyjen osalta. Seuraavana ohjelmassa oli kuntoutuskeskus Kankaanpää ja sieltä Kalliokosken Raimo soitti kyllä ja oli tulossa ja tuossa Kankaanpään Karvian rajoilla niin auto jätti välille. Mutta se on sillä tavalla, että se oli YouTube-esitys, jonka hän ajatteli joka tapauksessa täällä käydä läpi, niin mä tuossa katsoin ja me pistetään se pyöriin ja se näyttäisi, että se onnistuu. Eli se siitä, se ylimmäinen. Joo, mistä pyöri? Se on vähän alle 5 minuuttia just.
Näin, siellä koettiin vauhdilla kuntoutuskeskus Kankaanpään palveluita ja Kalliokosken Raimolta sai viestiä, että he on todella kiinnostuneita tästä Geopark-kokonaisuudesta ja haluavat olla mukana tarjoamassa omia palveluita, majoitusta, ravintolapalveluita ja elämyksiä tähän kokonaisuuteen kanssa. Okei, sitten jatketaan matkaa eteenpäin ja tahti sen kun kiihtyy ja sitten uppoudutaan suohon vielä tiiviimmin seuraavaksi. Eli Saarisen Markku Luonnonvarakeskuksesta tulee kertoa meille suosta. Ole hyvä, Markku. Jossa mikki. Kummalta. No niin, kiitos. Mä ajattelin välttää kaikenlaista tieteellistä näkökulmaa tähän asiaan ja puhutaan suosta puhtaasti omakohtaisena tämmöisenä, miten mä olen itse kokenut viimeisen 3 vuosikymmenen aikana, kun mä olen näitä tämän seutukunnan soita rännyt. Mä äsken kahvitunnilla selasin tätä esitettä, Keopan esitettä. Ja huomasin vaan, että parkanolaisen salmipörmän runo tässä ja alussa. Pakko lukea tästä yksää. Avarasuo maalaa kasvonsa oudoilla väreillä. Pidättää vedet taivasta heijastaviin kuljuihin rahkasammalen juotavaksi. Kermien kaaret nauravat keskikesän tuulessa kitiseville puille. Tässä niin kuin tämmöinen suon kasvot ilmakuvasta katsottuna, jos ette vielä oivaltanut, mitä tämä kuva esittää. Siinä todellakin suon kasvot on maalattu eri väreillä ja kun sitä sitten tarkastelee vähän lähempää maapintaa, vaikka tämmöisen rämemmän latvasta, niin sama paikka on tämän näköinen. Hyvin monen kirjava tämä suon ilme kaiken kaikkiaan on, kun erilaisin vesitalouden ja ravinnetalouden aivan soilla liikkuu. On märkiä, upottavia rimpiä. Ja kun sukeltaa vähän sitten tarkemmin siihen suomaailmaan, sinne maantinnan tasolle, niin sitten alkaa rahkasammalien monenkirjava maailma, joka on se varsinainen suon sydän ja sielu, joiden varassa niin koko suo tämmöisenä suurena organismina on sinne aikanaan kehittynyt ja kasvanut. Ja värien kirjo on monenlainen, aina lukuisten erilaisten rahkasammalajien värittämänä. Sitten kun mennään vielä syvemmälle siihen rahkasammalen solukoihin, niin sieltä löytyy se todellinen, minkä varassa koko suo elää, rahkasammalen vesisolukot, joka antaa niille sitten semmoisen ominaisuuden, että suo on sinne aikanaan pystynyt, ja se kasvillisuus sinne aikanaan pystynyt kerrostumaan. Tänä päivänä, kun on tällä hetkellä näin marras-joulukuun pimeät hetket, niin suo on tämän näköinen ja muista eri vuoden aikoina niin voi aistia siellä monenlaisia tunnelmia. Ja mä itse paljon kaiken maailman suosaarekkeissa yöpyneenä, niin koen nämä erilaiset hetket siellä varsinkin ilta-aurinkon laskessa ja usvan noustessa sinne suolle ja kun on asettautunut tulille sinne saarekkeeseen, niin sitten rupeaa kuulemaan, kuinka suon henget lähtee liikkeelle, seuraa auringon laskua sinne luoteiselle taivaan rannalle ja katselee hämättyä tämmöisen rämemänikön usvaa. Kuun noustessa varsinkin niin tunnelma vaan tiivistyy ja voi kuunnella suon ääni. Kovempaa sen kuin mitä? Mä yritän puhua kovempaa, joo. Tässä kuun valossa, niin kun istuu tulilla tulien ääressä, niin tuntee selässään, kuinka joku sinua tarkkailee. Aamulla sitten, kun aurinko nousee ja suo höyryää siinä auringon lämmössä, ja kuuntelee aamun ääniä ja niitä yön ääniä, jotka ryskäsivät metsässä, niin niidenkin alkuperä selviää, kun kyseinen kulkija tulee suolle ruokailemaan. Nyt kun meillä on tuo metsäpeuraprojekti, niin ehkä
lähitulevaisuudessa meillä sitten nämä peuratkin on siellä nähtävissä, millä soitan. Ja tietysti kurjen huuto on kulmiet ja ajat näillä soilla. Ja varsinkin iltasoitto on niiden huutellut niin komeata kuunneltavaa. Keväällä kakustorinna viheltelee ja urokset tappelee keskenään suomettajille. Ja tietysti teeret soitimellansa. Viereisen suolamme rannalle laskeutuu joutsen uimaan. Ja yöllä kuuluu yleensä, varsinkin auringon nousua pikkasen ennen, niin aika karmeita huutoa ja meteliä ja senkin aiheuttaja kaakkuripariskunta, niin tulee aamuauringon valossa sitten näkyviin. Aamulla varhain, kun siellä on jossain suosaarekkeessa, voi seurata sitä, kuinka suopelle kiertää sitä aukeata nevaassa semmoisella saalistusringillä, mitä se kiertää ympäri nevaa. Ja tietysti sammakot keväällä, kun rupisammakko kurnuttaa noissa suorinnikoissa. Siinä todennäköisesti joku pursuhopea tai suopursun kuvassa. Joskus voi suola liikkuessa törmätä ihan rantakäärmeeseenkin märällä rimpisellä nevalla. No, näistä erilaisista tunnelmista sen verran sitten noihin, minkälaisia soita täällä kaiken kaikkiaan on, niin Pasi puhui tuossa noista kohosoista, jotka tietyllä näillä soilla täällä voi oikein itse nähdä ja kokea, kuinka sinne noustaan sinne suolle. Ja meillä on todellakin moneen lähtökohtaan ollut monenlaisia kohosoita tällä alueella. Hyvin märkiäkin tämmöisiä ruopparintisia upottavia soita, joissa on todella vaikea kulkea. Ja on kolosoita, missä on laajoja isoja tämmöisiä avoimia vesiaulikoita ja siellä runsaskin suolinnosto voi pesiä. Tässä kauhenne vaan sadekuurien aikaa. Näillä aulikoilla pesi usein joutsenia yksittäisiä pareja. Ja useita kalasääskin reviireitäkin täällä on. Kalasääsken näkökulmasta toi suo avartuu ihan toisen näköisenä, kun pääsee yläviistosta niitä suomaisemaa katsomaan. Se kalasääsken pesämaisemia. Meillä on sellaisia soita, joissa näkee yläviistosta, kun katsoo, että on valtavia kelokkoalueita merkkinä siitä, kuinka suo elää ja leviääkin tiettyihin suuntiin maan kaltevuuden muutosten myötä ja aiheuttaa sitten vähitellen sitä, kuinka tietyt metsät ja suolaitamänniköt alkaa vähitellen kelottumaan, kun vesipinta nousee vuosivuodelta. Se on meidän äädekkeilläs parkanosta tämmöinen tiukasti suojeltu alue. On meillä sitten kalasääsken lisäksi onnistunut sitten kotkaltakin pesintä näillä kulmakunnilla pariinkin otteeseen tässä vuosien saatossa. Tässä laajaa aapasuon maisemaa tuolta Kauhannevalta. Näihin olosuhteisiin nähden todella suuri tämmöinen aapasuoalue. Tässä Kihniön kulmakunnilta Päretnevan ilta-auringon valossa. Sitten meiltä löytyy todellakin moneen lähtöön näitä erilaisia suotyyppejä, suomaisemia, ihan metsäisistä korpikuusikoista lähtien, jotka on osa tämmöistä suomalaista erämaametsäluontoa. Korpikuusikot, joiden kätköissä vaikka varkuspöllö voi kohdata, kun sitä matkii vihellyyn. Näissä korpikuusikoissa esiintyy myös paljon tällaisia pievesistöjä, erilaisia purovarsia, jotka on kohitusten myötä todella harvinaistuneet, mutta niitä löytyy sieltä täältä hyvinkin edustavina säästyneen.
erilaisista lähteistä peräisin olevia korppipuroja. Niiden varsilta voi löytyä vaikkapa raitoja ja vanhoja haapoja, joissa tämmöinen raidan keuhkojäkälä kasvaa eksoottisen näköinen jäkälä. Lauhanvuorella erityisesti on näitä lähteitä, jotka purkaantuu ja sieltä alariteitä ja ruokkii näitä soita ja suopuroja. Tämmöisen korpikuusikon ja rämeen, mäntyä kasvavan rämeen rajapinta voi olla hyvinkin jyrkkä ja muuttua purovarsikorvesta äkkiä avoimemmaksi, avaramaksi rämeeksi. Joita on meillä moneen lähtöön niitäkin erilaisia suotyyppejä, vaikka tämmöinen sararäme tai kohosuon harvapuustoinen käkkyrämäätyinen keidesräme. Tai hyvinkin paksun tämmöisen vahvan suopursukasvuston omaava isovarkkuräme. Tai sitten ihan mäntymetsää muistuttava tämmöinen ohutturpeen kangasräme, joka lähtöön on, ja näillä rämeilläkin virtaa puroja ja erilaisia pienvesistöjä ja aiheuttaa hyvinkin jyrkkärajaisia muutoksia tuossa suokasvillisuudessa. Taustalla sitten taas tämmöinen hyvin puustoinen tervaletta korpi, joka yhtäkkiä vaihtuu tuosta rämelämmiköstä korveksi. Näihin pienvesistöihin kuuluu lukemattomat pienet suolampareet ja suoreunuskaiset metsälammet, jotka nyt on osa sitä suometsäluontoa. Sitten Lauhanvuorella on tällaisia kausikosteikkoita. Tässä näiden kokonainen laaja Kuivajärvi nimeltään oleva, joka nyt alkukesästä yleensä on matalavetisenä järvenä, mutta varsinkin tänä kesänä kuivuu ihan kokonaan, että hiekkapohjainen. Näitä on muitakin tällaisia niin sanottuja kausikosteikoita, joissa vesi seisoo alkukesästä, mutta jotka sitten vähitellen kesäaikana kuivuu ja muuttuu tämmöiseksi mutakentäksi. Sitten meillä on vielä erilaisia luhtia, jotka tarkoittaa semmoista suota, joka on niin kuin jonkun vesistön jatkuvasti ruokkina, esimerkiksi järvenrantaluhta, niin kuin tässä Parkanon kaitojärjestelmän rannalta löytyy tämmöinen saraluhta, jota ne kaitojärjestelmän vedet jatkuvasti ruokkii. Sen rannalla tämmöinen myrkkykeiso yleisenä putkilokasvina. Tämä loppuu vielä, sitten kun talvi alkaa koittaa, niin Suomen ilme muuttuu ja monella tavalla ja valaistuskin sen myötä, että suo on talvella todella kaunis ja hiljainen paikka, jossa lähinnä vain korpin ronkulta kuuluu sydäntalvella. Ja varsinkin talvi-iltaisin, kun aurinko laskee, niissä on oma kauneutensa. Tällainen tarina näistä soista. Kiitos. Kiitos Markku tästä tunnelmakatsauksesta suohon. Ja nyt olisi vaikka yhden kysymyksen paikka, jos tulee suohon liittyen. Markku on pitkään suoasioiden kanssa tutkinut niitä, että jos on jotain mielessä, niin on hyvä hetki kysyä. Eikä taida. Siellä, Kristiina. En oikein osaa varmaan selkeästi puhua sanoa sille kysymystä, mutta tuossa pari päivää sitten oli sellaisen pienen alkon keitaan rannalla ja sitten mulla rupesi mielikuvitus ruksuttaa, että mitä siinä on ollut 2000 vuotta, sitten 3000 vuotta. Voiko jotenkin tällä lailla, millä ei voisi mallintaa taaksepäin? Mitä keidasrämeeksi pääasiassa on tietysti on rakka, ne vaan laidoilla ja rammasrämeen palaa. Se suo kehitys on pitkä tarina. Tähän, että se keidas on siihen aikanaan joskus ehkä 8000 vuotta sitten tullut. Ja se on ollut semmoisena märkänä viljavana aapasuona
vuosituhansia ja sitten se on vähitellen ruvennut kehittyä kohosuoksi, joka tarkoittaa siis sitä, että se on niin ympäristöään koholla oleva rahkakakku. Ja siihen keitaalle on tullut sitten niitä kermejä ja kuljuja, niitä kuivia kermejä, missä mänty kasvaa ja niitä märkiä puuttomia kuljuja. Ne on syntynyt ehkä viimeisen 3000 vuoden aikana, kun viittasin tähän 3000 vuoteen, niin siinä suon pinnan muodostumat on yleensä justiin sen nimenomaan näiden kylmien ilmastojaksojen 3000 vuoden aikana kehittyneitä siihen suon pintaan. Se on silloin ollut kohosuo 3000 vuotta sitten, mutta hyvin erinäköinen kuin mitä se on tänä päivänä. Oliko tämä riittävä vastaus? Se mitä sä hait. Kiitos, aika pitkälle. Missä voisi ajatella, että tässä on ollut No se on voinut lähteä liikkeelle myös vesistöstä. Noin 30% nämäkin seutukunnan soista on lähtenyt liikkeelle jostain pienestä vesistöstä, jostain umpeen kasvaneesta järvestä. Sieltä löytyy mutakerros sieltä alimpana, sieltä turvekerros sen alta merkkinä siitä, että siinä on ollut joku pieni vesistö. Se on voinut tapahtua silloin, lähtenyt liikkeelle se prosessi, niin silloin 7, 8, 9 000 vuotta sitten, siitä kuinka kaukana tuosta Pohjanmeren rannikosta me ollaan, kuinka geologisesti nuorella tai vanhalla maalla ollaan. Mutta jäätikköhän täältä vetäytyi vasta noin 9000 vuotta sitten, sitä ennen sinne ei ole voinut olla muuta kuin vanhempi jää. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Kiitos hyvästä kysymyksestä ja vastauksesta. Sitten jatketaan yritysesittelyllä vielä. Market. Suurperiosta olisi vielä kysymys, että onko täällä tämän alueen soijan ympäristössä leviä. Kuka vastaa? Kuka on suurpetoasiantuntija? Joo, että kaikki vuosista täällä on Länsi Suomen suurimmat petovahingot. Voiko Markku täydentää? No vaikka Lukessa olenkin, mulle kerran sanottiin, mä kerroin, että mä olen Lukessa, että jaa sieltä susien suojelulaitoksessa. Mä en ole perehtynyt tähän suurpetotutkimukseen, vaan saman talon sisällä olen. Mutta onhan niitä susia täällä, on täällä karhuja, on ahmoja, ilveksiä, kaikkia täällä pyörii. Se on päiväselvä asia, niitä voi myös kohdata. Näin on, mutta joo, en osaa sen tarkoitus. Kiitos. Sitten mennään yritysesittelyssä eteenpäin. Nyt meillä tulee kasvotkin lavalle ja Teppo Toivonen, niin ole hyvä. Kiitos. Nyt te tietenkin sitten luulette, että mä oon näissä Geopark-alueen yrittäjistä ainoa, jolla ei ole yhtään asiakkaita yhtiin täällä. Ketä ajattelee, niin olette kyllä vähän väärässä. Onneksi on niin, että tälläkin hetkellä meillä on 4 työntekijää palvelmassa asiakkaita Honkajoen puolella ja näin poispäin. Eli Isojoella Lauhansarven luontomatkailukeskus yrittäjänä vuodesta 1999 ja siitä asti niin kuin Metsähallituksen kanssa hyvin lämpimässä ja läheisessä yhteistyössä ollaan hommaa kehitetty ja palveluita yhdessä mietitty siellä. Eli tänä päivänä meillä on 3 kohdetta. Se meidän luontomatkailullisesti pääkohde on siellä Isojoella, Lauhan rinteillä. Se on nyt tämän 20 vuoden aikana kehittynyt semmoiseksi moni-ilmeiseksi matkailukeskuksessa, vaikka onkin melko pieni mittakaavassaan vielä. 50 vuodepaikkaa. Turvehoitosaunaa, joka sopii tähän meidän teemaan, savusaunaa, ravintolaa, sahtiopistoa, minigolfia ja luontokappeli myös. Jos Annel oli täällä Suomen pieni luontokappeli, niin me ollaan sitten siinä jossakin välillä. Meillä on tämmöinen 25 hengen luontokappeli, jossa on häitä ja muita hartaustilaisuuksia tässä ollut. Viimeisen 4 vuoden aika, mikä se on ollut pystyssä. Mutta se Lauhansarvi on meillä mielenkiintoinen paikka, kohde, missä ollaan, kun ollaan ihan
kansallispuiston rinteillä ja pari kilometriä siitä Linnuntietä kansallispuiston rajalla. Meillä on vielä hyvin, hyvin paljon tarjottavaa ihmisille enemmän, mitä ollaan vielä pystytty tarjoamaan. Puitteet on aika hyvät, mutta niiden puitteiden täyttämiseen on vielä joka päivä tehtävä aika paljon työtä. Isojoella toinen paikka, kesäpaikka, Kangasjärven leirintäalue. Nyt tämän Geopark-hankkeiden myötä kunta on innostunut alkamaan kehittämään sitä. Sen palveluvarustus aletaan laittamaan kuntoon, on jo aloitettu. Siitä saadaan tämmöinen nykyaikainen kesätoimintakeskus. Ensi kesänä jo jotakin ja muutaman vuoden sisällä sitten vielä lisää. Tässä on 4-5 vuotta sitten, kun kuntapuoli alkoi säästämään ja julkinen puoli alkoi säästämään entistä enemmän ja oli jännäs lama, niin meillä on tämä julkisen sektorin asiakkaat meitä vähän kaikkos tai väheni ja nyt oikein niin kun täytyy alkaa miettiä, että mitä tässä tehdään, kun rahat alkaa loppumaan ja sitten siirryttiin meidän kolmanteen paikkaan Honkajoelle. Hotelliravintola Honkahovi, meitä oli siinä jo 10-15 vuotta pyydetty yrittäjäksi, mutta ei ollut tarvinnut vielä siihen mennessä lähteä. Ja sitten ajattelin, että jos siellä saa lounasasiakkaita ja vähän kokousasiakkaita, ja sieltä saisi vähän rahaa kasaa enemmän kuin Isojoen puolelta, niin saadaan sitä rakasta harrastusta Isojoen pidettyä yllä, ja näin se on sitten tapahtunutkin. Eli liikevaihdollisesti se meidän Honkajoen piste on nyt sitten kuitenkin isoin ja sitten Kangasjärvi ja Lauhansarvi tulee liikevaihdollisesti jäljessä, mutta toiminnallisesti kaikki toimii ja kaikki viedään eteenpäin hyvin aktiivisesti. 6 työntekijän voimin ja kesätyöntekijät oli viime kesänä 21 samaa aikaa heinäkuussa, eli tuommoista porukkaa siinä pyöritetään. Jos joku haluaa meidän toiminnassa kysyy, niin voi kysyä ja mä yritän vastata. Kiitoksia kaikille. Kiitos Teppo. Sitten jatketaan edelleen täällä luontomatkailun ja hyvinvoinnin puolella ja Eira-Maija Savonen tulee meille sitten seuraavaksi hyvää oloa luonnosta ja hyvinvointimatkailun potentiaali Geoparkista teemalla. Kiitoksia. Apua käteen, että päästään eteenpäin ja sitten pääsen vielä oikeinpäin, niin kaikki hyvin. Tuossa oli ihan mukava, kun toi Markku näytti noita luontokuluja, nimittäin niillä on vaikutusta. Et oikein hyvä alku tälle mun esitelmälleni. Siinä on kuva, joka on otettu tuolta Lauhansarven näkötornista. Näette, että kyllä meillä metsää riittää. Että siinä on hyvä potentiaali sitten tälle terveyttä metsästä niin asialle. Mä painoin tuota otsikkoa vähän niin kuin omin päikseni ja laitoin siihen lisäksi tuo terveyttä, kun se otsikko oli aikaisemmin, että hyvää oloa luonnosta. Ja mä ajattelin, että kaikkihan te tiedätte sen, että luonnosta saa hyvää oloa. Kaikki on metsässä käyneet ja kaikki on sieltä tulleet paremmalla tuulella, kun ovat olleet sinne mennessä, niin sehän on itsestään selvä juttu, mitä siitä sitten kertoo. Mutta sitten mä ajattelin, kun Markku sanoi, että hän ei tieteestä puhu, niin minäpä sitten puhun. Eli mä haluan puhua teille niistä tutkimuksista, mitä on tehty luonnon ja metsän vaikutuksesta ihmisen terveyteen. Et mennään niihin vähän sitten syvemmälle. No tässä on ensin tällaisia psykologisten tutkimusten tuloksia, jotka ovat varmaankin teille ihan tuttuja. Eli siis tuommoisen hyvän mettäreissun jälkeen, eikä siellä nyt tarvitse olla koko päivääkään, on siellä vaikka puoli tuntia, niin on todettu, että tyytyväisyys omaan elämään paranee. Ja sehän on ihan hyvä juttu, että mä olen tyytyväisempi omaan elämääni sieltä mettästä tullessa kuin sinne lähtiessä. Nimittäin siellä metsässä kävellessä, niin siellä kun meillä surraa koko ajan päässä sen miljoona ajatusta, niin siellä ehkä ne ajatukset menee sitten omiin lokeroihinsa. Jos ajattelee, että mulla on hirveä määrä tekemättömiä töitä, niin ehkä tulee semmoinen tunne, että kyllä tämä tästä järjestyy. Eli siis metsässä tuo tyytyväisyys omaan elämään paranee.
Ja myöskin koettu terveys paranee. Meillä on tämä tietty terveys, meillä voi olla kroonisia sairauksia, mutta se, että miten me niihin niin kuin suhtaudutaan. Tuo luonnossa käyminen, niin se auttaa siihen, että mä koen, että okei, mä tulen toimeen näiden kanssa. Mulla on tämä ja tämä vaiva, mutta näiden kanssa elellään ja eikä tässä mitään hätää. Myöskin ahdistus ja masennus on todettu, että metsässä luonnossa käyminen auttaa niihin asioihin, niin että jos näyttää siltä, että joku tuttava rupeaa olemaan pikkusen niin kuin alamaissa, käykää kylässä, mutta ottakaa se kaveri mukaan metsään. Ja myöskin vihan tunteet vähenee metsässä, että silloin kun rupeaa sappi kiehumaan, niin ei muuta kuin pihalla. Sitten siellä on tuo viimeinen lause, jossa sanotaan, että vihreä ympäristö herättää valmiuden havaita positiivisia tunteita. Ja nämä positiiviset tunteet tulee sillä tavalla, kun mehän peilataan toisiamme koko ajan. Että millä tuulella tuo ihminen on, onko se mulle uhka, onko se mahdollisesti mua ystävällisesti lähestyvä ihminen. Se tapahtuu ihan siis millisekunneissa, kun me tulkitaan toisiamme. Mutta tuossa tutkimuksessa niin siinä tuli hyvin mielenkiintoinen tulos. Se, miten me toisiamme tulkitaan. Niin se riippuu siitä, että missä me tulkitaan. Jos me ollaan metsässä, sama ilme, sama ihminen, sä tulkitset sen paljon positiivisemmin kuin jossain parkkihallissa. Tuollaisia tuosta. Sitten mitä on havaittu tuosta luontoympäristön parantavasta voimasta tai myönteisistä voimista, niin mieliala lähtee jo ulkona paranemaan jo ensimmäisen 20 minuutin aikana. Et siellä ei tarvitse tosiaankaan ihan koko päivääkään olla. Sieltä tulee 20 minuutin kuluttua jo tulee parempi tuulinen ihminen kotiin. Sitten keskittymiskyky paranee luonnossa. Mutta siellä täytyy olla, sanotaan, puolesta tunnista, voisi sanoa mieluummin tuntiin, ehkä 2 tuntiin. Niin keskittymiskyky on parempi sen jälkeen. Ja myöskin suoriutumiskyky niin paranee metsässä. Näitä on testattu ihan sillä tavalla, että ihmisille on annettu semmoisia tyylisiä laskentatehtäviä tai jotakin oikolukutehtäviä. Ja on katsottu, että miten ne suoriutuu, esimerkiksi jos nyt laitettaisiin teille. Tai sitten se, että te olisitte käyneet jonkun tunnin lenkin heittämässä. Samantyyppinen vaikea tehtävä selviäisitte siitä paremmin. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joita teidän kannattaa itse omassa elämässänne hyödyntää. Silloin kun tuntuu, että hommat ei etene, niin ei muuta kuin pihalla. Sitten tässä on näitä ihan viimeaikaisia tutkimustuloksia, mitä on saatu selville. Siis siellä metsässä, luonnossa, siellä stressi vähenee. Ja ne reaktiot, mitä siellä stressin suhteen tapahtuu, ne tapahtuu paljon nopeammin. Se on jo ihan ensimmäisten 10 minuutin aikana, kun nämä stressitilanteista kertovat tämmöiset fysiologiset muutokset, ne lähtee tapahtumaan. Siis jo ensimmäisen 10 minuutin aikana stressi lähtee helpottamaan. Siinä on nyt fyysisistä vaikutuksista ihan siis paitsi nämä stressistä elpymisreaktiot, niin myöskin sit ihan siis tuo fyysinen kunto. Se on selvää, että silloin kun lähdetään metsään ja kävellään siellä, niin totta kai kunto siinä paranee. Ja sitten se, mikä on hyvin tärkeää, on se, että se vaikuttaa tasapainoon. Jos et mene siellä ihan tasaisia teitä pitkin, vaan olet tosiaankin ihan metsässä, olet metsäpolulla, niin tasapainoaisti saa uusia haasteita. Ja tasapainoaisti, niin sen parantaminen, niin siitä on hyötyä nyt tulevilla talven liukkailla ja vanhoilla ihmisillä erityisesti. Et mieluummin ihan tuonne umpimettään tai sitten metsäpolulle, kuin tuommoisille ihan sileille reiteille. Tuosta stressistä palautumisesta kerron sitten vähän enemmän. Siis stressihän on meidän ihan normaali reaktio. Jos me joudutaan johonkin uhkaavaan tilanteeseen, niin elimistö reagoi siihen. Tulee semmoinen taistele tai pakene, jompikumpi. Ja elimistön täytyy valmistautua siihen tilaan. Ja silloin meillä aktivoituu sympaattinen hermosto. Se aktivoituu, haluttiin me tai ei. Ja se sympaattisen hermoston aktivoituminen
Sen seurauksena verenpaine nousee, syke tihenee, lihasjännitys kasvaa, stressihormoni kortisoli alkaa erittyä vereen. Nämä on tuttuja asioita teille kaikille. Mutta sitten tuosta tilasta, koska se kuluttaa meidän elimistöä, siitä pitää päästä sitten eroon. Ja silloin tulee tuo parasympaattinen hermosto mukaan tähän touhuun, se rauhoittaa sen tilanteen, palauttaa sen entiselleen. Mutta, siis normaalistihan tämä menee näin, mutta jokainen tietää, että saattaa olla, että on niin paljon kaiken näköistä hommaa, kaiken näköisiä stressitekijöitä ympäristössä. Elinympäristö saattaa olla semmoinen, että siellä on jatkuvasti stressitekijöitä. Tuolla silmäkulmassa vilahtaa jotain, onko se vaarallista. Puhun nyt kaupunkiympäristöstä. Voihan se olla, että se susi vilahtaa siellä. Mutta joka tapauksessa siis elimistö on semmoisessa varuillaanolotilassa jatkuvasti. Ja siitä on meidän terveydelle ennen pitkään sitten haittaa. Eli siis tuo, kun stressistä palautuu metsässä tai luonnossa, niin tätä ominaisuutta kannattaa käyttää hyväkseen. Ja koska se palautuminen lähtee tosiaan jo 10 minuutin kuluttua, niin mitä useammin sä oot sen 10 minuuttia siellä, niin sitä parempi sinulle. Sitten tämmöisiä ihan niin kuin viime vuosien aikana saatuja tuloksia on nämä immuunipuolustuksessa tapahtuvat muutokset. Niitä nimittäin tapahtuu metsässä myöskin. Tässä on yhdestä japanilaisesta tutkimusjulkaisusta. Tämä on julkaistu vuonna 2010. Siinä on tuollainen Nipponin lääketieteellisen yliopiston opettaja, tohtori King Lee, joka tämän on julkaissut. Ja otsikko on Effect of Forest Bathing Trips. Nimittäin Japanissa puhutaan silloin, kun mennään metsään, niin se on metsäkylpy, forest bath. Eli mennään metsäkylpyyn. Ja tässä on sitten tutkittu sellaista asiaa, että mitä ihmisen immuunipuolustuksessa tapahtuu, kun ollaan... Nämä henkilöt oli se metsäkylpy Japanissa, niin se on enää suomalaisen mittapuussa, niin sehän on oikeastaan aika omituinen homma. Siellä ollaan aamulla 2 tuntia, kävellään 2 kilometriä. 2 tuntia 2 kilometriä. Sitten ollaan iltapäivällä 2 tuntia 2 kilometriä. Suomalainenhan menisi siinä jo 20 kilometriä niin, että napsahtaisi. Mutta siis se on nyt ihan samantekevää, mennäänkö hitaasti vai mennäänkö nopeasti. Nämä muutokset elimistössä tapahtuu joka tapauksessa. Ja se, mitä tässä tutkimuksessa on saatu tulokseksi, on se, että kun meillähän on verenkierrossa valkosoluja, usean tyyppisiä valkosoluja. Meillä on olemassa tämmöinen valkosolu kuin NK, tulee tuosta natural killer-sanasta. Eli se on luontainen, siis elimistön oma tämmöinen tappajasolu. Kuulostaa kamalalta, meillä on tappajasoluja verenkierrossa, mutta näin se vaan on. Ja noilla NK-soluilla, niillä on sellainen ominaisuus, että ne pystyy tuhoamaan meidän verenkierrossa olevia bakteereja, viruksia. Ja sitten ennen kaikkea, jos sattuu niin, että meillä on vapaita syöpäsoluja, siis syöpäkasvain jossain ja se on lähettänyt sitten noita syöpäsoluja tuonne verenkiertoon ja ne etsii siellä sitten uutta paikkaa, mihin asettua, niin nämä NK-solut pystyy tuhoamaan niitä nimenomaisia soluja. Ja se, mikä tässä on hyvin mielenkiintoista, niin siis tässä oli se 4 tuntia metsässä yhden päivän aikana, käveltiin 4 kilometriä. Ja se vaikutus kestää tuossa tutkimuksessa, se oli 2 vuorokautta, mutta sitten niissä seuraavissa tutkimuksissa saatiin sellainen tulos, että tämä NK-solujen määrä ja myöskin niiden aktiivisuus, niin se oli koholla vielä 1 kuukauden kuluttua siitä mettäreissusta. No, mun mielestä tämä on aika hyvä tulos. Totakin kannattaa käyttää hyväksi. Me ei katsota, siinä oli vaan. Mutta sitten se seuraava kysymys, että no mitä siellä metsässä sitten oikein on? Mikä ihme siellä sitten tekee tämmöisiä, saa meidän mielen rauhoittuun, saa meidän stressitasot laskemaan, lisää meidän verenkierrossa näitä NK-soluja. Tässä on japanilaisten käsitys siitä asiasta. Japanilaiset vie sinne metsäkylpyyn nämä ihmiset, niin näihin Japanin sypressimetsiin, siellä on metsän tuoksu, puiden tuoksu.
Puista lähtee noita haihtuvia öljyjä. Niitä lähtee myöskin suomalaisesta männystä, niitä lähtee kuusesta. Ja japanilaiset ajattelee, että nämä haihtuvat öljyt, nämä fytonsiilit, että ne olisi kaiken tämän takana. Eli, ja sitten ne on tehneet sellaisia tutkimuksia, että kun on uutettu niitä öljyjä ja on laitettu esimerkiksi ihmisiä niin kuin nukkumaan hotellihuoneeseen, jos ei ilman kostuttimeen ole laitettu näitä öljyjä, niin on todettu, että sielläkin niin siis tämä sympaattinen hermosto aktivoituu, joka sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että verenpaine laskee, ahdistus vähenee, masennus vähenee. Eli japanilaisen käsityksen mukaan nämä haihtuvat puiden öljyt, fytonsiilit, on tässä takana. Ja sitten toinen asia, he sanoo, että maaperässä on mikrobeja, te tiedätte, mullan tuoksu. Sieltä tulee, sitä sanotaan geosmiiniksi, sitä mullan tuoksua. Siellä on esimerkiksi tuommoinen bakteeri, kun näette tuommoinen hieno latinankielisen nimen, Mucobacterium vaccae. Sen on todettu vaikuttavan, siis sen hajun, sen aiheuttaman tuoksun on havaittu vaikuttavan mielialaan. Ja nimenomaan sinne positiiviseen suuntaan. Mutta sitten kun on myöskin tämmöisiä tutkimustuloksia, että ihmiset on sisällä, niin kuin me nyt äsken katsottiin noita marru luontokuvia, niin myöskin se vaikuttaa. No ei täällä ole mitään männyntä, täällä on paljon puuta, mutta ei täällä ole mitään männyn tuoksua, ei kuusen tuoksua tällä hetkellä, ei ole maaperän tuoksua. No mitä siellä muuta voisi olla? Sitten on havaittu, että työhuoneen ikkunasta esimerkiksi tuommoinen luontonäkymä laskee verenpainetta ja näin poispäin. No amerikkalaiset tutkijat on sitten sitä mieltä, että tässä metsän ja luonnon elvyttävässä voimassa, että siellä onkin takana tarkkaavaisuuden elpyminen. Mehän eletään nykyään semmoisessa maailmassa, jossa me ollaan näiden tämmöisessä informaatioähkyssä suoraan sanottuna. Työelämän vaatimukset on lisääntyneet, meitä jatkuvasti keskeytetään. Ruvetaan katsomaan jotain ihan asiallista tietoa internetistä ja ennen pitkää katsellaankin Iltalehden uutisia tai jotain muuta. Ja meidän keskittymiskyky se on pikkuhiljaa hävinnyt. Sanotaan, että nykyihmisellä on itse aiheutettu keskittymiskyvyn puute. Sillä on jo hieno nimikin tuommoinen Attention Deficient Trait, eli ADT. Tiedätte, että on ADHD-diagnooseja annetaan, mutta meillä melkein kaikilla on tämä ADT nykyään. Eli keskittymiskyky on kissavideon mittainen. Että muuta ei juuri jaksa, ei viitti lukea kirjaa eikä muuta. No, mitä sitten tapahtuu tälle keskittymiskyvylle siellä luonnossa? Sehän oli se puoli tuntia viiva 55 minuuttia, niin sinä aikana keskittymiskyky ehtii parantua. Ja miksi se sitten paranee? Amerikkalaiset on tätä mieltä, että ensinnäkään siellä luonnossa, kun me kuljetaan, ei siellä kukaan meitä mitään vaadi. Ei tarvitse mennä 1100, ei tarvitse tehdä sitä, ei tarvitse tehdä tuota, ei muuta kuin kävellä jouduttelee. Ja siellä ei ole sellaista ylenpalttista ärsykekuormaa. Ei ole näyteikkunaita, jos pidät kännykänkin vielä taskussasi, niin ei edes se häiritse. Sitten siellä on mahdollisuus tuohon maltilliseen lumoutumiseen. Markun kuvissa oli erinomaisia esimerkkejä siitä. Sitten siellä on kiinnostavia maisemia. Siellä kuitenkin sä rupeat katsomaan ennen pitkään jotain. Näet jonkun kauniin kukan jossain, näet jonkun kauniin näkymän, kiinnostut niistä. Ja siis se ajatusten virta, joka velloo sun päässä, sä pääset hetkiseksi siitä eroon. Voi olla, että siellä takana, elpymisen takana, on just tarkkaavaisuuden elpyminen. Ja siitä on erinomaisen hyvänä esimerkkinä on nämä ADHD, eli keskittymiskyvyttömät ylivilkkaat lapset. Kun heitä vie metsään, niin sen jälkeen heidän olonsa on paljon parempi. Pystyvät keskittymään asioihin. Ja myöskin impulsiivinen käyttäytyminen vähenee. No miten näitä sitten voi hyödyntää tässä Geopark-hommassa?
Meillähän on, niin kuin siinä ensimmäisessä kuvassa näitä, niin metsiä meillä on. Meillä on tällä alueella kansallispuistoja, niissä on erittäin hyvät polkuverkostot valmiina. On valmiita polkuja. Kulkekaa niitä itse, menkää niille vieraidenne kanssa. Ja aina kun kuljette siellä, niin kertokaa siitä, että mitä hyvää se luonto, mitä hyvää se metsä voi teille tehdä. Tässä on esimerkki sellaisesta polusta, joka me perustettiin tuonne Parkanoon. Sinne Kaitojen vettä Natura 2000 alueella se kulkee osittain. Tuolla on sellaisia ihan semmoisia harjoitetauluja, joissa sä voit pysähtyä aina kun tulee se taulu kohdalle. Luet sen tekstin. Siellä nyt on hyvin yksinkertaisia harjoitteita. Esimerkiksi se, että katselet ympärillesi, kosketat jotain sammalta tai jotain muuta. Saat siitäkin muuten lisää mikrobeja tähän köyhtyneeseen mikrobistoon, mikä meitä nykyään tahtoo vaivata. Siinä on sieltä rantareitiltä ja siinä on toi harjoitetaulu. Ne on ihan vapaasti kopioitavissa sitten noi rantareitin harjoitteet, jos haluatte niitä käyttää hyväksi. Sitten tuossa julkaisussa, jossa oli mukana tuon professori Liisa Tyrväisen kanssa, hän on suomalainen metsän terveysvaikutusten tutkija, niin kirjoitettiin yhdessä tämmöinen juttu kuin kohti suomalaista terveysmetsän mallia. Siellä on vähän ohjeita siitä, että jos te viette vieraita jonnekin, haluatte perustaa vaikka itsellenne semmoisen hyvinvointipolun, jolla käytte tavan takaa kävelemässä, niin tuossa vähän neuvotaan, mitä asioita teidän kannattaa ottaa huomioon. Et kannattaa suunnata sitä reissuansa jonnekin vesistöjen rannalle, käyttää vesistöjä hyväkseen, kauniita maisemia ja sitten yksi mikä on tärkeä, luonnon rauha, hiljaisuus. Jos teidän on mahdollista se löytää. Joo, tässä oli suunnilleen tämä minun asiani. Kiitoksia. Kiitos Eirama, ja nyt oli sellainen aihe, että ei tohtinut kellokalle keskeyttää kyllä tätä, eikä näyttää minuuttimerkkejä minkään sorttisia, että saa tässä ADHD-maineeni. Tai se voi olla, että se on jo tullut. Mutta seuraavaksi sitten pompataan Siikasiin ja Kuorelaan Sari tulee kertoa Siikasten matkailusta. Ole hyvä, Sari. Heissan teille kaikille. Siikainen. 495 neliökilometriä, 70% metsän kattamaa, 52 älveä. Meillä on luontoa käydä edellä. Ja tuossa äsken kuultiin, minkälainen hyöty siitä luonnosta on. Mutta Siikainen on toki paljon muutakin kuin pelkkää metsää ja vettä. Katselman luontotoiminnasta aukeaa ne koko Etelä-Suomen suurimmat yhtenäiset suoalueet, mitkä jatkuu meitä kohti Lauhaa. Siellä on lääniä kulkea, rauhoittua, hiljentyä, mennä ihan omatoimisesti tai pyytää opasta mukaan. Meiltä löytyy muun muassa maakuntakaavaan merkitty hiljainen alue sieltä metsistä. Sinne ei vie kukaan opas, se on hiljainen alue, me emme häiritse sitä sillä tavalla. Siikainen tarjoaa majoitusta, eteläpään mökit, Niinionton lomamökit, Katajamäki, Heikin kartano ja monta muuta paikkaa, missä voi tasokkaasti yöpyä. Löytyy paikkoja, mistä löytyy hyvää ruokaa, löytyy aktiviteetteja fatbikeista, frisbeegolfiin, pääsee soutelemaan, kalastamaan. Voi myöskin ostaa matkamuistoja, tutustua aivan upeaan lankakauppaan, mikä on saanut ihan valtakunnallista tunnustusta, eli tuo Lilian lankakauppa. Löytyy kaikenlaista. Me toivotamme todella lämpimästi kaikki tervetulleeksi Siikasiin. Käykää katsomassa meidän kunnan nettisivuja. Pääsette tutustumaan, mitä kaikkea muuta, kun ne suot sieltä löytyy. Or, as we say to our international guests, we are forerunners by nature, and we wish you all heartily welcome to Siikainen. Thank you. Kiitos, Kari. Joo, ja sitten siinä kuultiin Siikasten osalta, ja nyt kuullaan semmoinen laajempi kattaus koko tästä alueelta.
bio- ja luontomatkailun mahdollisuuksista, eri palveluita ja tuotteita. Kirsti Vuori, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää. Mulla ei ole paljon, mä en osaa ottaa kuvia, mä luotin siihen tällainen taitavimpi. Ja se oli hyvin onnistunut. Ja sitten kun mä tiesin, että loppu päästään venyyn kuitenkin, ja sitten pitää kuitenkin päästää Ismo, joka on ihan oikea yrittäjä, niin vielä lauteille, niin vedin vaan tiukasti tästä. Eli tervetuloa munkin puolesta. Mä sen verran käyn, kun tää on nyt kuitenkin tämmönen hankkeiden loppuseminaari, että tätä on tehty viime syksystä ja nyt jatketaan ensi vuoden maaliskuun loppuun saakka. Ja meidän on ollut tarkoitus, tai mä olen tehnyt tätä sillä visiolla, että tässä kootaan kaikki matkailuyrittäjät, yritetään löytää näiden 10 kunnan alueelta ja saada ne verkostoitumaan ja tekemään tuotteitaan, mikä palvelisi tätä Geopark-kokonaisuutta. Ja ennen kaikkea, että se yhteistyö lisääntyisi, koska mehän ollaan aika hajanainen alue, joka varmaan täällä on monta kertaa tullut jo selväksikin. No me ollaan tämän viimeisen vuoden aikana, meillä on ollut erilaisia työpajoja, me ollaan tuotteistettu, me ollaan hinnoiteltu, me ollaan opiskeltu uutta matkapakettilakia, ja sitten siellä on ollut jotain tietoturva-asioita. Me ollaan tehty 2 opintomatkaa, jotka on varmaan sen verkostoitumisen kannalta kaikkein järkevimpiä, kun ihmiset istuu bussissa 7 tuntia peräkanaa, niin siinä on pakko verkostoituttaa tulla hulluksi, niin ei ole niin kuin paljon muita vaihtoehtoja. Eli ne on aika tehokkaita, ja sitten kun ollaan 2 yötä jossain ihan irti kotoa, niin mä näkisin ainakin niin kuin kokemuksen perusteella, että opintomatkat on paras keino verkostoitua ehdottomasti. Ja näihin kaikkiin tilaisuuksiin, mitä tämän vuoden aikana on tehty, niin kuin pelkästään tämän mun hankkeen toimesta, niin siellä on ollut niin kuin tavallaan 100 osallistumista, joka on kyllä mun mielestä aika paljon, kun ajattelee, että millä alueella me ollaan toimittu, ja tämä on ollut hyvin hajanainen. Toki siinä on myöskin ollut virkamiehiä, mutta siinä on ollut pääosassa kuitenkin yrittäjiä, ja se on ollut mun mielestä aika hyvä saldo. Ja kaikista on nimilistat olemassa, ettei ole keksitty päästä, että jos se nimilistäkin on jossain tallella, niin mä saan senkin vielä liitetty, että ne ei ole tässä luvussa mukana. Ja nyt kuitenkin on nähty, että pelkästään jo vuoden aikana, niin mä näkisin, että ja itse koen varmasti yrittäjät on varmaan toivottavasti samaa mieltä. Eli tämä yhteistyö on jo niin kuin luontaisesti lisääntynyt. Yrittäjien aktiivisuus näkyy esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, niin se on lisääntynyt. On tullut semmoista oma-aloitteista yhteistyötä, että varmasti niin kuin täällä on monta yrittäjää, jotka näissä toimenpiteissä on ollut mukana ja on joutunut niin kuin kohtaamaan nämä jatkuvat ahdistelut täältä hankkeen toimijoiden puolelta. Se on niin kuin, mä oon sanonut joskus aikaisemminkin tämän tyyppistä työtä tehtävä, että se on niin kuin mä olen niin kuin vainoon ja vuori, että se on niin kuin kuolema ja verot ja vuori, mistä ei koskaan pääse eroon. Mä vainoon niin kauan, että joku osallistuu joka tapauksessa. Ja se on aika tehokas kyllä ollut, että jos mä ajattelen, että teitäkin on täällä näin paljon, niin kyllä jotain on tehty tämän asian eteen. Ja mä sen verran nostan tähän nyt, niin kuin mä tiedän, että kello 16 pitäisi loppua ja tässä on vaikka mitä. Tässä on nimittäin otettu Suomen matkailun kasvun uudistamisen tiekartta. Siellä on tämmöisiä asioita nostettu ylös. Niin kuin, mä en nyt rupea niitä tästä lukemaan ihan ajansäästön puitteissa, mutta tässä on vallan semmoisia asioita, minkä keskellä me ollaan. Ihan niin kuin suoranaisesti. Ja näähän tulee nyt joka tapauksessa näkyviin sit, ja näähän löytyy TEMin sivuilta ja kaikista muista. Ja sitten kun me katsotaan tämmöistä valtakunnallisia näkökulmia, kehittämisen näkökulmia, niin me puhutaan luontomatkailusta, vuokramökkien tilastoinnista, suuralueyhteistyöstä. Mehän ollaan jo suuralue eräällä lailla. Mehän ollaan 3 maakunnan, 10 kunnan alueella. Se matkailuyritysten digiosaamisen vahvistaminen, se on ollut tässä koko aika, että me saataisiin osa yrityksistä edes nettiin. Sekin olisi jo aika paljon, saatikka niin, että ne saataisiin johonkin verkkoalustaan tai sovellukseen, niin oltaisiin kyllä aika paljon pitemmän, mutta koko aika mennä eteenpäin. Meidän ei kannata missään tapauksessa esimerkiksi tehdä mitään omia juttuja. Meidän kannattaa mennä niin kuin valtakunnallisen niin kuin suunnitelman ja kehittämisen niin kuin peesissä ja samassa linjassa, koska silloin me päästään automaattisesti myöskin Visit Finlandiin ja kaikkien näiden valtakunnallisten markkinointikanavien teesiin ja mukaan, kun me
me ollaan niin, eikä meidän tarvitse keksiä näitä. Meillähän on, siellä puhutaan terveysmatkailusta, ruokamatkailusta, kulttuurimatkailusta. Meillähän on kaikki, meillä on, niin kuin, meillä on valmis paletti täällä, kun me vaan osataan niin kuin pistää sitä. Tavallaan ottaa se käyttöön, että yrityksillä annetaan, niin kuin, yritykset itse ottaa vastuunsa ja sitten tulee tavallaan tämä Geopark selkärantatuki. Niin silloinhan me saadaan niin kuin näkyvyyttä paljon enemmän aikaiseksi, me saadaan tuotteita helposti saataville ja näkyville. Eli meillä on kaikki olemassa täällä, kunhan me vaan niin kuin tehdään sen eteen sillä lailla töitä. Meidän tarvitse keksiä, moni alue joutuu keksimään nämä jutut, mutta meidän ei tarvitse. Tässä on matkailun trendejä. Niin kun te luette näitä tästä, niin nämä on kaikki ne, mitä meillä on täällä olemassa. Ei meidän tarvitse yhtään mitään muuta kuin tuotteista, siis laittaa ne semmoiseen malliin, että asiakkaat, minkä maalaiset tahansa, kotimaiset tai ulkomaalaiset vai minkä maalaiset tahansa, niin ne löytää ne. Ja ne on selkeästi, että mitä ne maksaa, mistä ne on saatavilla ja niin poispäin. Siellä puhutaan elämyshakuisuudesta, siellä puhutaan paikallisuudesta, omatoimisuudesta, aitoudesta. Meillä on ainakin aito. Meillä ei ole kauheasti keksittyä täällä. Ja meillä on sen lisäksi, meillä on kamalan turvallista. Meillä on, niin kuin hirveän vähän ihmisiä, meillä on pieni paikkakunti. Eli en mä niin kuin sanoisi, että meillä on kauheasti mitään semmoista, mitä meidän täytyy väkisin vääntää. Meidän täytyy vaan tehdä niistä semmoisia tuotteita, että ihmiset tietää, että meillä on, että niillä on hinta, millä se yrittäjä pärjää ja niin poispäin. Niin tässä, näin mä vedän nyt tämän tosi tiukasti yhteen, mutta se on melkein pakko, sori. En mä nyt rupesi ripaskaakaan tässä tanssimaan, se on parempi näin. Eli meillähän on kaikki sopivat elementit joka paikassa täällä. Meillä on turvallista, meillä on pieni paikka, teemapohjainen. Meillä on nyt mennään niin kuin teemapohjaisilla asioilla. Mehän voidaan tehdä tästä näistä erilaisista teemoista, geomatkailusta. Meillä on kohteita, minkä niin kuin keskinäinen saavutettavuus on. Ne voi vaikka fillaroida tai tehdä ihan mitä vaan. Meillä on ruoka olemassa, meillä on jo yrittäjiä, meillä on materiaali täällä, mistä me voidaan koostaa niin kuin tämmöisiä ruokamatkailua, ja geofood on sitten oma juttunsa, mitä Norjassa on nyt geoparkki, joka sitä, ja me voidaan siihen liittyä. Luonto- ja ulkoilumatkailu, mehän ollaan luonto- ja ulkoilumatkailu alueella niin kuin ytimessä. Meillä on ratsastusta jo olemassa, meillä voidaan sienestää, meillä on pyöräilyreittejä, niitä tulee lisää. Meillä on nyt jo niin kuin fat bike ja mitä tahansa yrittäjiä. Ihmiset hakee niin kuin arkea. Ulkomaalaiset ja lähimaalaisetkin, siis nämä meidän kotimaiset, niin ihmiset haluaa osallistua arkeen. Puumalassa on yrittäjä, joka ottaa ulkomaalaisia ja kotimaisia leipomaan niiden kanssa Karjalan piirakoi 60 tuntia. Ei paha. Maksimi 10. Ja minimissään, oliko se nyt niin, että se minimissään oli 150. Että ihan siis tämmöisiä arjen asioita. Ihmiset haluaa tulla perkaamaan maata. Siis mikä se on toi kasvimaata. Ei ne pääse kaupungeissa. Suurin osa ihmiset asuu kaupungeissa. Ei niillä välttämättä kaikilla ole kesämökki. Tällaisilla asioilla voidaan mennä eteenpäin. Ei muuta kuin komia puutarha ja sitten turistit kitkemään, niin siitä se lähtee. Pitää osata hyödyntää olemassa olevia resursseja. Ja sitten se, että me pystyttäisiin tarjoamaan myöskin niinku sekä yksittäisille että niinku ryhmille, niin sehän olisi aika tärkeä. Täällä on vähän ei me ihan noin sumussa kuin tuotteistettu, että kyllä meillä oli vähän kirkka. Meidän tuotteistustyöpajankin sinne osallistui 30 yrittäjää ja sieltä ihan oikeasti sit tuli jopa tuotteita. Että kyllä tämä tästä kehittyy ja näin on tarkoitus toivottavasti, että sehän on sitten Geopark Ryn asia sitten ensi vuoden alusta päättää mitä. Mutta me joka tapauksessa jatketaan tämän hankkeen kanssa vielä 3 kuukautta niin, että me aiotaan tutustua myöskin. Me tehdään tutustumismatka, opintomatka paikallisiin kohteisiin ja yrityksiin. Eli otetaan bussi ja sitten kierretään näissä yrityksissä ja kohteissa, mitä nyt talven vielä pystytään ja sitten on joku työpajakin olemassa. Mä sanon nyt kiitos, että mä päästän sitten vielä yhden yrittäjän ja
Ismon irti, niin sitten on kaikki hyvä. Kiitos teille. Kiitos Kirsti. Kyllä tässä ihan hyvin ajoissa ollaan, että ei tarvitse nyt sitten vielä loppujen puheenvuoroja tiivistää yhtään, että kyllä se pieni ylitys sallitaan nyt täällä, kun ollaan jo näin pitkällä kohti tilaisuuden loppua. Mutta seuraavaksi tosiaan Alpon Savannista ja Kammikylästä sitten, täällä on useampiakin nimiä lukee, Alpo Koivumäki, Erkki Kalliomäki ja Lovisa Kaltiainen. Siitä. Ole hyvä. Alpo siis istuu, kohta Alpo vähän itseäs ylös, niin ihmiset näkevät. Ja Alpolla on sama. Haa. Lakeuksilla norsu laukkaa. Sarvikuono nokkosta haukkaa. Autsch! Ja mitäs ihme kuoro tuolla? Haasta lintuu, korppi kotkaa, monta erilaista siipisulkaa. Jo on hurja meno täällä. Krokotiilit, boakäärmeet, kaikenlaiset valasvauvat, hurjat hait ja virtahevot. Ei ne pönötä. Ei vain katsele. Villejä ovat rajujakin. Luonnetta. Sitä on ja sitä niillä piisaa. Ei se kummuus tähän lopu, kun nuo olemattomat aikaa sitten kuolleet lajit täällä maata kuopivat. Tällaista on Savannilla Alpan itse tekemällä. Sulassa solussa noiden kanssa hirnahtaa topi, ammu timpula, kurjet lepää ja hirvet öhkii. Palmujen katveessa ihmettä monta. Simpsala pin, kun traktorirengas karkuksi taipuu, akrapa katra, kun muovipussi päästyksi sulaa. Hokkus pokkus, näin jätteet taiteeksi Alpon käsissä kääntyy. Nyt on eläimet talvilemas, keväällä taas uudes vedos, joten tervetuloa Savannille, Sarankylän naapuriin, aivan Karvian rajalle. Siitäkö sitten ei pitkä matka Kauhanevalle, Katikkaan, Kammikylään, sen julmetun tupaan tai vaikka Savukammin pehmeän lämpöön. Ja hieman lisää tietoa löytyy noista esitteistä tuolla. Mun kaverini osaa, mutta mä teen sillä lailla, kun mä osaan. Mä tuun siellä Kammikylästä. Ja Kammikylä on sellainen erityinen paikka. Tuu ja koita vaikka. Kammikylässä ei ole mikään aivan suoras. Siellä on pääasiassa kaikki väärässä. Siellä saa kahvetta tukipannusta. Seinissä on sammalta ja katolla mättäjiä. On puoliskaa, on väärää, eikä kukaan tiedä määrää. Saunoja on kolme. Julmetun tupa ja sali. Kylää suojeloo ruuhineva Jeromi. Tuon päällys on julmetun silmä ja salia vartioottoo ukkometso. Siellä pillit pihajaa ja tuloo tervaa. Sinne voi tulla syränkäpysen kaas. Ovet ei ole koskaan haas. Siellä saa opeta suohon ja nousta lämpöiseen savusaunan parveen. Sinne pääsee tietä myöden 100 metriin. Tuu sinne ja kuuntele hiljaisuutta. Ei siellä maailma pauhaa. Hiljaisuus antaa rauhaa. Pidä ota puhelimella, jos teitä on useampia. Kiitos Lovisa, Alpo ja Erkki. Onko kysymyksiä vielä heille kenties tässä?
Kiitos paljon. Sitten jatketaan vielä tunnelmien teillä ja Ismo Nousiainen Taikapolku-yrityksestä tulee kertomaan vielä iltapäivämme päätteistä yrittäjänä toimimisesta ja Ismon tuotteista ja palveluista. Ole hyvä, Ismo. Joo, kiitoksia. Mä oon mielenkiinnolla seurannut tätä Geoparkin kehitystä ja monella tavalla niin kuin kovasti tyytyväinen siihen, mihin nyt on päästy. Tietysti nyt on pitkä matka vielä edes. Mä oon itse katsonut tätä Geoparkia luontoliikkujana, luonnossa retkeilijänä, lintuharrastajana, mistä on esimerkkinä tämä helmipöllön kuva tässä aloituksessa. Mutta sen lisäksi mulla on myös tämä Taikapolku-niminen yritys. Ja Taikapolku vie, se ei vie taikatemppujen ääreen, vaan se vie luonnon yllätysten ja luonnon taian ääreen. Eli tarkoituksena on, että ryhmien kanssa, kun liikutaan luonnossa, niin sieltä luonnosta löytyy uusin silmin katsottuna paljon sellaista, mitä välttämättä muuten ei tule huomanneeksi. Ja Taikapolku on ollut nyt hyvän matkaa liikenteessä ja etenkin tässä tänä vuonna on huomannut, että hyvin runsaasti on kiinnostusta ollut siihen, että nämä meidän Geopark-alueen kohteet kiinnostaa ja sieltä myös löytyy sellaista uutta nähtävää sekä meidän lähiseutujen asukkaalle että myös vieraille, jotka tulee vähän kauempaa. Geopark-alue on aika suuri. Mä kun lähden liikkeelle Kauhajoelta, niin mulle nämä kansallispuistot on sellaisia keskeisiä maisemia. Mutta kaiken kaikkiaanhan tämä Geopark tarkoittaa sitä, että meillä on huomattava osa näistä Suomen maisemaelementeistä tarjolla tällä meidän alueella. Meillä on suolakeuksia, meillä on nämä erämaat, missä ei paljon ihmisen jälki näy. Ehkä Markku on siellä voinut kierrellä viimeisetkin puskat ja suon mutkat, mutta ei ole kovin paljon ollut kulkeuta niissä kaikista soisimmissa nurkissa. Toisaalta meillä on sitten näitä asuttuja seutuja ja aina tonne lyhyen hypyn jälkeen rannikolle asti, mikä täydentää näitä meidän Geoparkin mahdollisuuksia. Yhteistyö on kuitenkin tarpeen. Mitä kauempaa katsotaan, niin sitä pienemmäksi tämä meidän alue kuitenkin kutistuu. Painapa vielä kerran. Tässä on aika paljon tullut näiden muutaman tunnin aikana asioita esille. Mut ehkä se on tärkeää muistaa, että meille tällaiset arkiset asiat ei ole kaikille itsestään selviä. Vuoden ajat, vaikka ne ajoittain tuntuu, että ne kutistuu kolmeen, niin sekin tarjoaa aika paljon mahdollisuuksia. Suo on joka päivä vähän erinäköinen. Siellä ei ihan samaa maisemaa löydy. Kauempaa etelästä kun katsotaan, niin me ollaan aika eksoottisia. Myös se räntä voi olla sellainen tekijä, mikä tekee siitä maisemasta houkuttelevalla tavalla erilaisen. Ja tietysti pitää muistaa, että niin kuin tuossa esitelmässä hetki sitten tuli esille, niin meillä on näitä aisteja sieltä tasapainosta, mausta, kuulosta. Ja ne kaikki tarjoaa sen oman ulottuvuuden siihen maisemaan. Ja oikeasti luonnossa liikkuminen kiinnostaa.
Me on järjestetty tuolla Suupohjan puolella näillä muutamilla kohteilla tällaisille kaikille avoimia retkiä tänä syksynä, ja siellä on ollut aika hurja suosio. Ja muutenkin tänä syksynä on huomannut sen, että esimerkiksi kansallispuistot, siellä on oikeasti joutunut toteamaan sen, että meidänkin kansallispuistoissa voi olla ruuhkaa. Tähän asti on saanut kehu kaikille, että siellä on hyvin tilaa, eikä juuri koskaan näy juuri ketään, mutta tänä syksynä on parkkipaikat ollut täynnä. Meillä on helppoja kohteita, ne on helposti lähestyttäviä, turvallisia, ne on kuitenkin kauhean monipuolisia. Siellä on mahdollista toteuttaa monenmoista aktiviteettia. Geopark tämän hankkeen ansiot on tietysti siinä tässä vaiheessa, että me on saatu rakenteita vietyä paljon eteenpäin. Kynnystä on madallettu. Meidän alue näkyy paremmin. Ihmiset löytää siitä paljon enemmän tietoa, mikä tietysti aiheuttaa niin kuin opasyrittäjän kannalta haasteita tulevaisuuteen, että mitä enemmän ihmiset tietää tänne tullessaan, niin sitä syvemmälle niitä pitää viedä sitten siellä maastossa. Ja niin Terttu kuin Vuorikin on tehnyt ansiokasta työtä sen suhteen, että meillä on yhteistyö lisääntynyt. Tiedetään paljon enemmän siitä, että mitä meillä on alueella ja minkälaisia mahdollisuuksia meillä on. Vuoren listalla oli aika paljon näitä samoja. Matkailun kehittämisessä on paljon työtä. Me on saavutettu jotain, mutta meidän pitää tehdä paljon lisää, ja siihen varmaan tarvitaan yrittäjien lisäksi myös tätä niin kuin vähän koordinoivaa tasoa. Eli tämä ei ole tullut Vuoren työkään vielä 3 kuukauden päästä valmiiksi. Ja kaiken kaikkiaan tietysti tämä Geopark on sitä, että se ei tule koskaan valmiiksi, vaan se vaatii sitä työtä pitkälle tulevaisuuteen. Luonnos, kun liikutaan, niin kestävyys on tietysti tärkeää. Rakenteet turvaa sitä, että nämä meidän arvokkaat luontokohteet kestää ne kasvavat käyttäjämäärät. Ne ihmiset, jotka tulee tänne meidän alueelle, ne on ehkä vähän enemmän kaupunkilaisia mitä aiemmin. Niiden retkeilytaidot ei ole ehkä samalla tasolla, millä on joidenkin aiempien kävijöiden taidot ollut. Sosiaalinen kestävyys on sitä, että me toimitaan yhteistyössä muiden yrittäjien, maanomistajien ja tietysti myös kaikkien muiden paikallisten asukkaiden kanssa. Tämä pitää olla sellainen yhteinen projekti, mitä viedään eteenpäin. Ja kaiken kaikkiaan meidän matkailu on tietysti hirveästi mahdollisuuksia, kun tartutaan toimeen ja jalostetaan sitä asiaa eteenpäin. Me ei olla mikään massakohde, vaan me noustaan juuri sieltä yksilön pienimuotoisten kohteiden sellaisen henkilökohtaisen otteen ja toisaalta sitten monipuolisuuden kautta. Laatu, tarinat on tietysti tärkeitä, niistä ei ole varaa tinkiä, mutta niitä pystyy hyödyntämään monella tavalla ja tuomaan esille niitä alueen taustoja ja tulevaisuuksia. Ja kaikessa tässä eteenpäin menossa on tietysti tämä Geoparkin rooli aika iso. Ja tietysti Tertullakin on siellä iso rooli sitten siinä suhteessa, että tämä hyvään alkuun saatu työ jatkuu myönteisissä merkeissä. Ja tuossa vihreällä alustalla pitäisi lukea, että terve meno ja tervetuloa.
tarkoittaa sitä, että taikapolku löytyy myös Facebookista ja Instagramista. Ennen kaikkea siellä on tunnelmakuvia ehkä viikon välein näiltä meidän kohteilta, mitä sieltä kulloinkin on mielenkiintoista tarjolla. Mutta tervetuloa voisi liittyä myös siihen, että esimerkiksi ensi sunnuntaina voi lähteä Lauhanvuorelle terassikierrokselle. Siellä ei ole baaria, mutta tarjoilu on muuten kyllä kunnossa. Ja tämä retki, mikä vie sinne terasseille, on tämän Suupohjan Liiderin Kylille-hankkeen järjestämä. Ja sinne voi Takamäen Tuijalle ilmoittautua, että saadaan sitten niin kuin kahvikupit oikea määrä varattua. Tänne voi ilmoittautua. Mutta näillä sanoilla kiitän kaikkia Geoparkkiin tähän vaiheeseen saattaneita tehdystä työstä ja toivon, että jatketaan samassa merkissä. Kiitos Ismolle ja täytyy vielä erityiskiitos kyllä antaa Ismolle, ollut koko hankkeenkin ajan mukana tiiviisti neuvonantajana, kommentaattorina ja tekijänä ja toimijana tässä jutussa koko sen ajalla. Olisiko vielä joko Ismolle tai kenelle tahansa paikalla olijoista vielä kysymyksiä? Tässä nyt aletaan olemaan aika lailla lopussa jo. Siellä vielä Juhalle toinen kysymys. Joskus Parikanan rautatieasemalla on ollut taulu, joka on esitellyt jotain Pirkanmaan vaelluskäyttäjällä ja muuta sellaista, että toisinaan ihmisiä, jotka siellä viettää aikaa odottelemaan, että onko sitä olemassa tai tulossa, tai mahdollista saada Geoparkki nykyisyydessä tällä taululla. Oliko se täällä Parikanan edustajia paikalla vielä? Siellä muuten oli. Sori, en heti huomannut. Joo, Parikanan rautatieasema on tosi aktiivinen paikka siellä, kuitenkin ihmisiä paljon jalkatellaan junia. Se on totta ja sinne PR:n kanssa ollaan paljon tehty yhteistyötä viime aikoina ja saatu sinne junavuoroon lisää ja muuta. Että tämmöinen taulu olisi erittäin tervetullut, että varmasti Perttu voisi asiaa selvittää, että josko sinne Geoparkkiin saataisiin. Suunnitelmissa ainakin on, että... Selvä, kiitos. Okei, ehkä siinä nyt sitten ei enempää näy käsiä. Mä annan aina tässä nyt vielä Tertulle, jos on Terttu haluaa vielä jonkun sanan sanoa, mutta sitten tietysti itse voisin sen verran vetää yhteen tätä Antia, että todella hieno iltapäivä ollut ja mielenkiintoista. Ja tavallaan nämä eri puheenvuorot mun mielestä erinomaisella tavalla osoittaa tämän meidän Geopark-hankkeen ja juttumme moniulotteisuuden. Siellä on tiedettä ja siellä on tunnetta ja siellä on taidetta, siellä on kaikkia näitä elementtejä esillä sopivassa suhteessa tämmöisenä sekoituksena. Ja itsellä on semmoinen jotenkin kiteytynyt semmoinen ajatus tässä niin kuin matkan varrella, että kun on monissa erilaisissa kehittämishankkeissa, matkailunkin kehittämiseen liittyen ollut mukana, niin mun mielestä tässä ollaan nyt sillä tavalla tähän mun itse kokemistani, niin tähän astisista niin kuin parhaimman ja suurimman äärellä kyllä, että mä uskon, että tämä johtaa vielä hyvää. Että näin tässä tulee käymään, mutta siinä ehkä se sellainen tiivistys. Tämä on sitä meidän kuntien ja maakuntien elinvoimaa sitten. Tällä me voidaan ponnistaa eteenpäin, mutta omalta osaltani tiivistys ehkä tässä, mutta mä ajattelin, että mä haluan antaa Tertulle vielä puheenvuoron tähän loppuun. Kiitos Maro. Kyllä ajattelen ihan samalla tavalla ja mun on pakko kiittää teitä kaikkia ja kaikkia, jotka on tässä mukana ollut vuosien saatossa. Että tämä on ollut yksi parhaita duuneja, missä koskaan on ollut ja on tosi kiva ollut tehdä teidän kanssa tätä työtä ja yhteistyötä, että ihan mahtavaa, en voi muuta sanoa. Odotan tietysti hyviä tuloksia ja toivottavasti se mitä on nyt ponnisteltu, niin riittää pitkälle vielä ja toivottavasti saadaan jatkaa tätä hamaan tappiin, että kyllä meillä tekemistä piisaa, mutta alustakin on todella hyvä. Tässä on vielä muutamia näitä meidän digilehtiä painetussa muodossa, että voitte ottaa lähtiessänne niin paljon kuin näitä riittää. Ja itse asiassa täällä on vielä muutama
muutaman karpalohyytölle purkkikin, niin nopeimmat saa syövät hitaat, että siitä voi sitten ottaa. Ja itse asiassa nyt mietin, että löytyisikö täältä kaikille vielä näitä, joilla ei vielä ole, niin Geopark tuumihuiveja, niin näitäkin voitaisiin ottaa. Mutta kiitos tosi paljon kaikille ja ihan mahtavaa on ollut ja toivottavasti on ihan mahtavaa jatkossakin ja hyvää joulualusaikaa kaikille. Kiitos kaikille ja hyvää loppuvuotta ja lähestyvää joulun aikaa. Kiitos.